Tervetuloa erittäin turvallisen kirjallisuusohjelman pariin ja samalla maailman historiaa mullistavan suoran lähetyksen YouTube-äänikirjan eli audiobookin pariin. Nimittäin seuraavan 3 tunnin aikana mä aion lukea teille ääneen Pentti Haanpään parhaita novelleja. Nämä lukukinkerit on siis myös eräänlainen korona-ajan norppalive ja kaikki tämä tehdään yhteistyössä lukemisen sanansaattajan useita aikakauslehtialan huippupalkintojakin voittaneen Veikkauksen X-lehden kanssa. Mä oon valmistautunut tähän sessioon reilulla 1,5 litraa kylmää vettä. Siellä ei ole jallua. Termosmukillisella kahvia ja lukulaseilla. Mä saatan myös joutua tämän 3 tunnin aikana käymään kusella. Toivottavasti en kuitenkaan kakalla. Eli mitä tahansa saattaa tapahtua. Tämä on suora lähetys. Nyt, hyvät ihmiset, muistakaa käykää tilaamassa tämä kanava ja ehdottakaa, jos haluaisitte kuulla jatkossa joitain muita merkittäviä suomalaisteoksia iltasatuna Rantalan lukemana YouTubessa. Mutta nyt pitäkää hatuistanne kiinni, mitä tahansa saattaa tapahtua seuraavan 3 tunnin aikana. Vielä ehkä mainittava, kun Jonnet kuitenkin kysyy, että kuka on Haanpää, niin kerrotaan. Lyhyesti Pentti Haanpää, eräs Suomen kirjallisuuden merkittävimpiä mestareita, nuorena poikana 20-luvulla julkaistessaan esikoisensa, hänestä puhuttiin uutena Aleksis Kivenä. Sitten kävi huonosti, mies sohaisi muurahaispesään, kirjoitti teoksen Kenttä ja kasarmi, jossa arvosteli vuonna 1928 aika rankasti Suomen armeijaa varusmiespalveluksensa jälkeen ja se ajan hengelle ominaisesti joutui sitten siitä paitsioon. Kirjoitti erittäin terävän yhteiskuntakriittisen kirjan Noitaympyrä, jota ei kukaan uskaltanut julkaista. Mies piti sitä koko uransa päätyönään, mutta sitä ei uskaltettu julkaista ennen kuin mies oli kuollut. Pentti Haanpää alle 50-vuotiaana vuonna 1955 hukkumalla traagisesti. Kerrotaan vielä täältä nyt lyhyesti. Haanpää kirjoitti siis useita romaaneja, mutta myös Kansasta kansalle yli 350 novellia, eli Haanpäällä esittää juttua. Tähän ainutlaatuisen kirjaan juuri kansa on saanut valita mielestään parhaita juttuja. Myös asiantuntijat ovat sinne niitä valinneet. Mukana on nautinnollista kielellistä eloisuutta, terävää yhteiskuntakritiikkiä ja tarkkaa luonnonkuvaustakin. Haanpään kuvaamat henkilöt ovat usein köyhiä ja sinnittelevät kuka mitenkin, parhaansa mukaan. Aina he eivät onnistu edes kehuttavasti, mutta ihmisiä he ovat. Ja näinä vaikeina aikoina on hyvä ammentaa muista vaikeista ajoista ja kokemuksista niistä. Niin, ja sit mä aion myös tämän lukemisen lomassa soittaa tällä puhelimella muutamalle kirjailijalle. Puhua lukemisesta, kirjallisuudesta, kielestä. Oletteko valmiit? Aloitetaan. Mennään vähän randomissa järjestyksessä. Ensimmäinen novelli vuodelta 1930. Reppuselkäinen mies ja laiha hevonen. Reppuselkäinen mies käveli tiellä. Se tie on kaukana pohjoisessa, eikä sitä koskaan ole tekemällä tehty. On vain alettu ajaa pitkin hiekkaisia kankaita, viisaasti pujotellen kapeimmista ja kuivimmista paikoista kangaskatkeimien ylitse. Johonkin sellaiseen on täytynyt asetella kapulasilta. Tällaista tietä käveli reppuselkäinen mies. Sää oli murheellisimpia, mitä on olemassa tämän taivaan alla. On kevät, vedet läikkyvät sulina, ja maat ja puut vihoittavat jo vihreyttä. Silloin saa piru palkeensa paikatuksi. Tulee pitkäjäykkinen tuuli pohjoisesta ja sataa ilkeätä, harmaata räntää. Molemmin puolin häämöittävät kaukaisten vaarojen rinteet. Näkyvät alakuloiset, tylyt nevat ja pilkottavat järvien ja lampien sysimustat vedet. Sitten näkyi korkean vaaran laelta vanha ja harmaa talo kuin linnoitus. Menneet miehet ovat jo muokanneet maan
ja vääntäneet kivet kasaan tuolla turvallisessa korkeudessa, jonne eivät pienet hallat ylety. Joskus mies muistiin sinne yltää vain suuri taivaallinen vilu. Reppuselkäinen mies lähestyi ja näki talon peltojen laidassa hevosen, eli oikeastaan surkean laihan hevosen raunion. Arvattavasti sillä oli ajettu talvitukkeja, ankarin kuormin ja vähin eväin, ja ujutettu se aivan loppuun, luuskaksi. Se oli kiinnitetty sylenpituiseen nuoraan, ja kuloinen maankamara sen ympäriltä oli kaluttu mustalle muralle. Räntä löi miestä vasten naamaa, sillä hän kulki kohti pohjoista. Ja koko ilmapiiri oli omansa ärsyttämään hermoja ja saattamaan mielen katkeraksi. Kun hän siis näki tämän hevosen sylen mittaisessa liekanuorassa, nousivat hänen tajunsa heti kiroukset sen kohtalon puolesta taivasta ja ihmisiä vastaan. Hieman ylempänä lähelle taloa levitettiin lantaa pellolle hevosin ja miehin. Työntekijät katsoivat tulijaa. Tämä tulija aloitti. Eikö tuolle hevoselle voisi antaa ruokaa? Oletko sinä joku hevoskonsulentti? Jos olet minua viisaampi, niin tiputa sille ruokaa taivaasta. Minun käsittääkseni sitä on vain maassa, mikä on... Tämä oli isännän ääni. Voisi sen ainakin asettaa vähän pitempään köyteen. Pistetäänpä nyt nälällä ja työllä kiusattu luontokappale sylen mittaiseen nuoraan. Koni on minun ja köysi on minun. Ja minä elän niiden kanssa mihin malliin haluan. Saattaa olla niin, mutta paljonko luulisit siitä linnaa tulevan, jos tuo köysi katkaistaisiin? En tiedä sitä linnarätinkiä, mutta 1500 kun luet kouraan, niin katkaise tahi venytä köysi niin pitkäksi kuin haluat ja syötä konille vaikka sokerileivoksia. Reppuselkäinen mies ei puhunut sanaakaan. Hän kaivoi esiin kukkaronsa ja ojensi isännälle pari seteliä. Tämä katseli ensin ihmeissään ja epäröiden, mutta otti sitten rahat vastaan. No, hevonen on teidän. Halvalla saitte, mutta mitäpä siitä. Saatte nousta selkään ja ajella edelleen. Isäntä nauroi. Outo mies palasi ostamansa eläimen luo ja kaivoi repustaan naganin, vanhan venäläisen upseeripyssyn. Kuului pamaus ja hevonen kaatui. Sen ohimosta valui pieni verisuihku ja sen jalat värähtelivät hetken. Mies pisti aseen reppuunsa ja käveli jälleen eteenpäin. Sivuitse mennessään hän sanoi peltomiehille: minä jatkoin vähän liekaköyttä. Peltomiehet eivät puhuneet sanaakaan, mutta he katsoivat kulkijan jälkeen rengasmaisin silmin, kunnes tämä katosi. Harmaa räntä löi yhäkin kulkijaa vasten kasvoja, ja metsäinen maisema näytti synkeältä. Mutta hän oli saanut sydämeensä eräänlaisen rauhan. Hän uskotteli tehneensä armeliaisuuden teon, teatterimaisen tai lähetyssaarnaajamaisen tempun korvessa. Yksinäisellä vaaralla sijaitsevan talon peltomiehet muistaisivat tuon kohtauksen vielä vuosien kuluttuakin. Mutta seuraavana aamuna maksaessaan ruoka- ja vuoden veroaan erämaan kylässä ja havaitessaan kukkaronsa eilisen päivän tapauksen vuoksi arveluttavasti ohenneen, reppumies kiroili hengessään. Hän sätti itseään, että milloin te opitte lämpenemättä näkemään tienoheisia asioita. Mitä teille kuuluvat ihmisten vetojuhdat, joita on arvaamaton määrä ja joiden ylimmäiseksi papiksi teistä ei ole? Kuka tietää, jos sekin luuska olisi vielä kesäisillä laitumilla lihonut ja vöyrytynyt ensitalvisten tukkikuormien eteen. Mutta nyt se on vainaja, ja te olette köyhä mies. Mutta sitten reppumies muisti, ettei ole mitään hedelmättömämpää sieluntilaa kuin katumus. Mennyt on mennyt.
ja tapahtunutta ei tee toiseksi taivaan Jumalakaan. Reppuselkäinen mies käveli jälleen kohti pohjoista. Taivas oli nyt sees ja aurinko paistoi. Maassa näkyi vielä kummallisina kuvioisina riekaleina eilisen lumirännän rippeitä. Ja seuraavaksi. Suomeen vai kämpille? Vuodelta 1932. Mr. Niemi käsitteli puita Amerikan maassa. Kovia puita, kirveineen ja kiiloineen. Hän osasi ammattinsa ja pääsi palkoille. Ruoan lisäksi hän tarvitsi vain pari piipullista tupakkaa päivittäin. Hän säästi. Päältä käsin hän oli vain ajatukseton ja tunteeton muuli. Työtä, työtä, annos ruokaa, annos unta. Päivä päivän perästä lähes ympyriäinen vuosi kerrallaan. Lähes, mutta ei aivan. Sillä kerran vuodessa hän otti tilinsä ja matkusti suureen kaupunkiin. Hän etsi sieltä vanhan suomalaisen pelitalonsa. Well, Niemikin on tullut, tervehti isäntä. Tulin. Mr. Niemi riisui kämppävaatteensa ja pukeutui ihmismäisempään asuun. Sitten hän meni pelihuoneeseen ja asetti panoksensa. Suomeen tai kämpille, hän sanoi hiljaa. Mr. Niemen ei tarvinnut kauan odottaa päätöstä. Rahat menivät. Kohtalo määräsi hänet kämpille vielä kerran, 10. kerran. Sillä hän oli ollut Amerikan maassa 10 vuotta. Well, arpa näytti kämpille. Kysyi isäntä kuin muodon vuoksi. Arpa näytti kämpille, kertasi Mr. Niemi. Ja näyttää aina. Luulisi teidänkin jo sen uskovan. Eikö se ollut jo 10. kerta? Jos teidän välttämättä pitää kerran vuodessa päästä irti rahoistanne, niin antakaa ne vaikka ensimmäiselle vastaan tulevalle hoopolle. En. Sehän olisi epätoivon merkki. Olen kuullut ennen, että onni on huikentelevainen. Se muuttuu. Se voi olla asemillaankin yhden ihmisiään. Olettehan kuullut isosta Janista. Se on ollut kämpillä 30 vuotta ja joka vuosi käynyt juomassa ansionsa. Mutta jopa nyt oli kyllästynyt. Oli paiskannut rahansa kapakon ovesta sisään ja sanonut, että siinä ne ovat, menevät ne kuitenkin. Näin en ainakaan saa ruumistani enkä sieluani sairaaksi. Ja niin ne hyvineen oli mies palannut kämpille. Niin ainakin kertovat. Isoa Jania on ruvennut heikkous vaivaamaan, mutta hän on kestänytkin 30 vuotta ja tottahan minäkin sen kestän. Sitä paitsi hän ei tulekaan tuomiolle. Hänen kohtalonsa on selvä jo etukäteen. Hänen arpansa on langennut jo aikoja sitten. Mr. Niemi meni jälleen kämpille. Hän käsitteli kirveineen ja kiiloineen kovia puita. Ja aina vuoden kuluttua hän meni dollareiden tuomiolle. Suomeen vai kämpille? Niinpä Mr. Niemi tuli sitten tuomioltaan 15. kerran. Pelitalon isäntä kysyi kuin muodon vuoksi. Well, arpa määräsi kämpille. Ei, arpa määräsi Suomeen. Isäntä ei ottanut oikein uskoakseen ennen kuin Mr. Niemi näytti hänelle saaliinsa. Eikä tehnyt mieli urkkia enempää. Teki. Mutta minä sanoin itselleni, että määränpää on tullut. Ahneus pussin puhkaisee. Ja kävelin ulos. Well, se näyttää kyllä kauniilta summalta. Mutta katsotaanpa. Tehän tulitte tuomiolta 15. kerran. Isäntä otti kynän ja paperia ja laski kauan. Well, sanoi hän sitten. Jos olisitte pannut ansionne säännöllisesti pankkiin ja se olisi kasvanut korkoa korolle, olisi teillä nyt jokseenkin täsmälleen tuo summa, mikä nytkin. Sitä paitsi jää suoranaiseksi tappioksi se, minkä olette näillä tuomioretkillänne kuluttanut aikaa ja muuta. Mitä olette siis voittanut?
elämää, jännitystä. 15 kertaa olen minä seisonut tuomiolla ja hermot ovat värisseet lihassani. Ja 14 kertaa olen minä saanut jälleen palata noiden kovien, kirottujen puiden kimppuun. Ja nyt 15 kerralla saitte omanne pois. Jos olisitte saanut saman summan jotakin vuotta ennen, niin all right. Mutta nyt sitä ei kannata voitoksi nimittää. Minulla on täysi syy kysyä, että mitä olette voittanut tuolla jännityksellä, sillä että olette niin monta kertaa seisonut tuomiolla. Montako senttiä? Mutta minä olen kuitenkin päässyt määräni päähän, siihen pisteeseen, jonka asetin 15 vuotta sitten. Ja ei pidä persoilla yli suunnitelmistaan. Onni, kuten sanotaan, on häilyvä. Mr. Niemi sytytti piippunsa ja oli kauan vaiti. Lopulta hän sanoi. Onkohan tuo sitten todellakin niin, että tuossa on vain omani? Vieläpä niukuin naukuin. Niin näyttävät numerot ja laskutaito. Ajattelin, että ilkeätä se on sittenkin lähteä pelistä näin tasoissa. Toisin tai toisin. Minun täytyy saada sanoa, että tuon olen voittanut, en kovalla työllä, vaan rohkeudellani, hengenaseilla. Mr. Niemi nousi. Hullu mies, kirottua, että laskinkin, älkää menkö, menetätte kaikki. Mutta Mr. Niemi meni. Hän astui pystynä ja tyynenä pelihuoneeseen, kuten oli astunut jo 15 kertaa, ennen ylväinen johtolauseineen. Suomeen tai kämpille. Parin tunnin kuluttua hän palasi ja isäntä kysäisi jälleen. Well, arpa näytti kämpille. Arpa näytti kämpille. Kova kama. Seuraavaa huhujen mukaan kirjailija Jari Tervon suosikki juttu. Suomeen vai kämpi. Mutta tämä tarina on vuodelta 1946. Päntän äijän vajoaminen. Aamu valkeni lasisen kirkkaana. Öinen pakkanen oli jähmettänyt maanpinnan rauskavan kovaksi ja levittänyt sileän jääkannen järven syksyisen levottomille vesille, jotka pieninkin tuulen henki oli saanut läikkymään. Nyt jää välkkyi ja harmaa kuura hohteli nousevan auringon säteissä, jotka näyttivät ällistyttävän punaisilta. Toropaisen seppä tuli tupaseensa aamuiselta nurkanjuurikäynniltään ja sanoi, siellä on järvikin jo jäässä sen verran, että päntän äijä saattaa mennä putoamaan. Jokohan tuo taasen, oli vaimoväki valmis päivittelemään. On se siinäkin ukko. Mikä yty hänellä lienee heikolle jäälle? Sille on tuo syksyinen jää, niin kuin juopolle viina. Keskustelu Toropaisen torpassa oli hyvin enteellistä, sillä samalla hetkellä päntän äijä seisoi rantatörmällä järven toisella puolella ja tarkasteli ainoalla silmällään jäälakeuden loistoa. Kyllä se jo kestää, sanoi hän. Vaikka hevosen se kestää. Yksiöinen jää, kimitti päntän pieni emännäinen takana. Hurjako sinä olet? Joka syksykö sinun pitää saada järveen pudota? Etkö muista, että viime syksynäkin sait sitä kylpyä viikkokauden nuurua? Mutta päntänukko ei ollut kuulevinaankaan. Syksyisen jään sileällä pinnalla oli hänen turtuneeseen mieleensä merkillinen, selittämätön vaikutus. Se vietteli hänet liikkeelle vastustamattomasti, vietteli ratisevalle, sujahtavalle pinnalleen. Hänelle ilmaantui järven jäätymisen aikoihin merkillisen kiireellisiä asioita järven taakse naapureihin. Jos ei mitään muuta, niin hänen piti lähteä kolkka kalalle. Juuri sillä säällä tappaisi muka tuokiossa kelkkakuorman mateita. Mutta nyt hänen pitäisi saada vahvistaa rekensä raudoitusta Seppä Toropaisella.
Jäällä oli nyt kevyt kulkea, mutta kahlailepa sitten, kun tuprauttaa lunta puolisääreen, niin lyöpi lämpimäksi. Hän kiskoi reen järvenrantaan, istahti pajuille, kouristi lyhyen hangonvarren kouraansa ja alkoi sysiä jääpintaa sen tukevilla piikeillä. Reki alkoi luistaa kirkkaalla, häikäisevän sileällä jäällä kuin ihmisen ajatus. Takaa kuului päntän emännäisen kimitys. Kyllä se taasen hukuttaa itsensä. Tähän lausuntaan oli melkoisesti aihettakin. Sillä päntänäijä putosi järvenjäihin joka jumalan syksy ja väliin keväälläkin. 3 kertaa hän oli pudonnut niin surkeasti, että oli ollut aivan taidottomassa tilassa, kun naapurit vetivät hänet kuiville. Hukkunut se oli ollut kerta kaikkiaan, manalasta paennut. Mutta palannut se vain oli, koska köyhän korpisuomalaisen ei sallita kesken kaiken heittää elämänsä ristiä. Eikä päntänäijälle ollut apua, ei hän mitään oppinut kokemuksestaan. Jää vietteli hänet aina uudelleen, vastustamattomasti. Lieneekö jo päässyt uskomaan, ettei vesi häntä hukuta? Siihen uskoon siinä joka syksyisessä jäihin putoamisen ryskeessä alkoi jo kallistua syrjäinenkin. Milloin putoaa, milloin ei, huusi päntänukko vastaan ja kiihdytti rekensä vauhtia. Se on Herran kädessä. Päästettyään syyskuulaaseen ilmaan tällaisen puolijumalisen lauseen, joita hän ei tavallisesti viljellyt, päntänukon ruokkoamaton partasuu sulkeutui merkilliseen myhäilyyn. Reen kepeä kulku jollakin tavoin lumosi hänen mielensä. Päässä vilahti ajatus, että mikään tässä elämässä ei ollut niin sileätä kuin syksyinen jää. Niin päntänäjä kulki kepeästi, kerran taasen kepeästi ja sileää tietä. Reen jalakset tuskin äänsivät, mutta hangonpiikit iskivät terävästi karskahdelle jäähän, kun hän lisäsi vauhtia. Hän oli jo kaukana järven selällä. Mutta missä hänen silmänsä lienevät olleet? Totta kumminkin on, että sulan veden ja syksyisen läpikuultavan jään tummuudella ei ole isoakaan värieroa. Sitä paitsi jään päälle toisinaan nousee vettä. Päntänukon hämmästys oli suuri, kun hän huomasi ajoneuvonsa mennä suhahtaneen sulaan veteen ja alkavan vajota, sillä reki ei suinkaan voinut käydä veneestä. Silloin äijä päästi hätäpäissään partasuustaan suuren huudon. Varsinkin kun hän huomasi säkertyneensä jotenkuten jaloistaan kiinni reen pajuihin, niin ettei päässyt irtautumaan. Reki veti häntä mukanaan veden kylmään vierauteen, veti pohjaa kohti, vaikka äijä taisteli vastaan porskutellen ja päristellen. Mutta hänen suuri huutonsa oli kyllä kuulunut Toropaisen pihaan, jossa seppä alkoi kiroilla. Siinä se nyt on! Enkö minä jo sanonut, että alkavat olla päntänukon putoamisajat? Apuun hän kuitenkin kiirehti siekailematta poikineen, pitkillä saikoilla ja nuoran pätkällä varustettuna. Ehdittyään järven selälle, sulan reunalle, he kirkkaan veden läpi näkivät päntänäijän makaavan liikkumattomana pohjassa. Saikkojen ja nuoran avulla saivat he häntä sen verran kohotetuksi, että Toropainen ylettyi tarttumaan päntänäijän kaulukseen ja yritti riipaista hänet jäälle kertanykäisyllä kuin kalan. Mutta pelastettava ei ruvennut nousemaan, mikä seikka herätti pienoista hämminkiä, sillä Toropainen oli koura voimiltaan melkoinen. Piruko sitä siellä pitää, noitui hän. Vähitellen selvisi, että päntänukon ankkurina oli raskas reki. Ja sen jälkeen päntänukko vedettiin jäälle rekineen ja kaikkineen, joskin melkoista vaivaa nähden jääreunan lohkeilun takia. Päntänäijä oli aivan liikkumaton ja hiljainen poika, märkä ja surkea, eikä hänessä näyttänyt olevan helmeäkään henkeä. Jokohan tuo putosi viimeisen kerran, epäili seppäkin. Reki hiljaisine äijineen vedettiin kiireesti Toropaisen rantaan, joka oli lähempänä. Siellä seurasi yllin kyllin vaimoväen päivittelyä ja kuolleen henkiin herättämistä. Ja hetken kuluttua
pystyvalkean palaessa humisten. Päntänä ja alkoikin liikahdella, pärskiä ja syljeskellä vettä. Sanoinhan minä, ettei sitä vesi hukuta, melusi Toropainen. Sillä on niin luja usko, että meinasi kulkea rekineen silkan veden päällä. Sitten hän haki kätköistään pullosen ja sanoi Akoille, antakaa sille tuota pontikan kuraa, että se saisi jotakin lämmintä sisäänsä. Ja hetken mentyä Päntänä ja istui tulen loisteessa kuin ainakin ihminen, kelteisillään, hänen märkien ketineittensä höyryten kuivuessa. Häntä kohtaan tunnettiin vielä suurta mielenkiintoa. Olihan hän kuin manalta palannut, vaikkakin hieman hiljainen ja häpeilevä. Mutta Toropaisen puheet eivät olleet mitään lohdutuspuheita. Se oli nyt neljäs kerta, kun sinä hukuit peräti, puhumattakaan pienemmistä porskahduksista. Muista, että jos vielä pudotat itsesi, niin minä en vedä, vaan painan syvemmäksi. Jospa se nyt riittäisi, myönteli Päntänäijä, ja ainakin täksi syksyksi. Toropainen tuijotteli pelastamaansa yhä tutkivasti. Siltiköhän sinä jäihin vajoilet, että saisit jotakin muutosta elämääsi? Kokisit, kuinka sinut ongitaan kuivalle, kuten tärkeä kappale. Hoidellaan henkiä ja saat suuhusi viinaa ja muutakin. Mutta Päntänäijä huokaisi, että minkäpä ihminen mahtaa kohtalolleen. Siten Päntänäijän jäihin vajoamisesta koitui melkoisesti vaivaa järvenrannan asukkaille, ja samalla ikään kuin makua ja särvintä yksitoikkoiseen elämänmenoon. Jotakin oli tapahtunut. Päntänäijä oli taasen pudonnut. Tässä vielä voisi lukea lisää. Tämä onkin hyvä aihe. Vuodat 1927. Rokulia ja viinaa. Puhkuvan vastaisen tuulen puhaltaessa eivät puut juosseet suurella suvannolla. Alempana olevien koskipaikkojen väylissä ei näkynyt paperipuukalikkaakaan. Niinpä tuli rokulinpito. Oli pienehkö, ruskealyyssinen jätkä, joka osti pirtua, kiiltävän saksalaisen litran puolikkaan. Korkissa joutsenen kuva. Joi ja heilui juovusten käsissä. Mutta viina loppui astiasta ja haihtui päästä. Ja yhä jatkui vastainen tuuli ja töihin ei ollut menemistä. Vieläkin olisi ollut viinaa saatava joutopäivien iloksi. Jätkä kaivoi posan taskustaan, mutta näki, ettei jäljellä ollut ainoatakaan kalokaania. Olipa kylänlaidassa mökki, jossa asui pontikan kauppias. Vanhahtava kepelä ukko, kotimaisen kaupan ja teollisuuden innokas kannattaja. Sinne käveli ruskealyyssinen jätkä ja näki ukolla läkkisen päärärin täynnä ainetta. Pontikoita, pontikoita, tervehti jätkä. Mitä sillä on hintaa? 65 litra. Eihän tuo ole hinnankiroissa, arveli toinen, tempasi astiasangasta kiinni ja lähti kävelemään. Vanha pontikan kauppias sadatteli ja älisi, uhkasi lyödä ja ampua, mutta ei kuitenkaan tehnyt mitään. Vanhalla hinnalla olen minä ennenkin pontikat ostanut, sanoi ruskealyyssinen mies ja käveli ja katosi. Hän maisteli isosta astiastaan ja oli piankin juovusten käsissä. Käveli ja heilui kujilla ja kylällä pääräri kädessä kiikkaisten. Sitten meni muisti ja lopulta hän heräsi ruispellosta vihertävien heiluvien korsien kätköistä. Yhtähän se on, missä päissään nukkuu, arveli hän. Sitten hän huomasi, ettei hänellä enää ollut anastamaansa astiaa ja ihmetteli, oliko hän yksin siemaissut sen tyhjäksi. Yhä jatkui tuuli ja viinaa olisi tarvinnut joutopäivien iloksi. Ruskealyyssinen mies muisti hämärästi ja kuuli piankin muilta, että puolenkymmentä jätkää olivat hänen ollessaan pellenä päissään, ottaneet ja juoneet hänen pontikkansa.
Maantiellä hän tapasi nämä jätkät, meni ja kysäsi. Tekö sen joitte sen minun viinani? Jätkät katselivat toisiinsa ja hymähtelivät ja naurahtelivat. Eihän tätä yhtä pahaista ruskea ryysyistä tarvinnut liioin kunnioittaa. Mehän se joemme. Mitä sitten? Oli se vähän väärin. Kun minä sen kerran itse sain, olisin itse nauttinutkin. Miten sinä sen sait? Et kai ostanut. Se on sama teille, miten sain, kunhan sain. Ja sama sinulle, miten me saatiin, kunhan saatiin. Eivätkä lapset tarvitse niin paljon viinaa. Ei sitä tiedä, kuka se lapseksi rupeaa. Kyllä se on tiedossa ja nähtävissä, sanoi isoin jätkistä ja antoi nyrkiniskun. Mutta ruskealyyssinen lyyhistyi ja lyönti sattui vain hipaisten. Lyöpä toinen kerta. Iso jätkä ryhtyi lyömään, mutta samassa ruskealyyssisen survaisi häntä nenään niin, että veri tirskahti esiin ja sokaisi ison miehen peräti. Joku iski ruskealyyssistä takapäin, mutta sekin lyönti sattui huonosti. Ruskealyyssinen kääntyi ja pimautti lyöjää leukaan. Mutta samassa kolmas mies tuli kohti, seiväs kourassa, ja silloin ruskealyyssinen lähti juoksemaan pitkin tietä, minkä pääsi. Mutta toinen lyönnistä kiukustunut jätkä tempasi taskupyssyn ja ampui hänen jälkeensä. Ampuvat kuitenkin. Juoksi pakoon tahi kohti, ajatteli ruskealyyssinen, ja silmitön raivo kohahti hänen suonissaan. Juovat viinan ja tappavat. Vaan yritettävä se on minunkin. Hän kääntyi ja juoksi kohti. Pyssy räiskähteli, mutta kuulat eivät sattuneet. Yksi vain repäisi lyyssiin reijän. Hänellä ei ollut lukkoneulaa parempaa asetta, mutta ampujan vierellä seisovan miehen ronkalla hän huomasi puukon. Hän tempasi sen kouraansa niin, että iso palanen housun kaulusta repesi mukana. Samassa hän huitaisi puukon kaikella voimalla pyssymiehen. Tuppi murtui ja terä painui miehen lapaan ja mies lysähti tiehen, revolverin lentäessä kourasta. Samassa iskettiin ruskealyysistä seipäällä hartioihin. Hän kaatui kontalleen tielle, sai sieltä revolverin kouraansa, nousi ja paiskasi sen kohti seiväsmiehen naamaa, tämän yrittäessä juuri uutta lyöntiä. Seiväsmies kaatui raviin, ja silloin toiset jätkät juoksivat pakoon, minkä kerkesivät. Ruskealyyssinen näki maantielle lysähtäneen miehen taskusta viinapullon kaulan. Hän otti pullon omakseen, istui tien viereen ja ryyppäsi. Siitä hän näki, kuinka tantereelle jääneitä miehiä tultiin noutamaan ja kannettiin raanulla pois. Ruskealyyssinen ryyppi pullon tyhjäksi, särki sen kiveen, ja lähti kohti kortteeritaloa laulaa hyräillen. Lapseksi luulivat. Näkivät, kuinka kävi. Hän naputteli kamarin ruutuun. Siellä nukkui talon tyttö. Mitä? Pitäisi päästä pirttiin nukkumaan. Väsyttää. Tyttö avaa oven. Pääsee tännekin kamariin, jossa on vuodekin. Ruskealyyssinen käypi vuoteelle ja tyttö työntäytyy hänen viereensä. Mutta ruskealyyssinen ei nyt paljon jaksanut kisuta tytön kanssa, vaan nukkui. Aamulla hän heräsi, kun kolme poliisia työntyi huoneeseen, etummaisella pistooli ojossa. Täälläkö se on se murhamies? Murhamies, ajatteli ruskealyyssinen. Onkohan tässä ansaittu sekin nimi? Sepä olisi perkelettä. Olisi leipää ja rautaa. Jospa lienee, sanoi hän vain poliiseille. Hän sai käsiraudat kalvosiinsa ja sitten käveltiin vankivyöräriin. Siellä niitattiin nilkkoihin parikymmentä kiloa rautaa. Niinpä istui ruskealyyssinen monta vuorokautta raskain miettein, epätietoisena. Se puukotettu mies ei kuulunut meinaavan tointua sairaalassa. Perkele, mietti hän kuitenkin itseään ilauttaakseen. Ei tästä kovin monta vuotta tule. Aloittavat tappelun, ajavat ja ampuvat tiellä.
Haavan saanut mies tointui. Oli poliisitutkinto ja olivat myöhemmin käräjät. Mutta asia oli niin kuin ruskealyyssinen mies oli miettinytkin. Ovat aloittaneet tappelun, ajaneet ja ampuneet yleisellä tiellä. Mitä ruskealyyssinen on tehnyt, sen hän on tehnyt hätävarjeluksessa. Ei häntä voida tuomita. Ruskealyyssinen astui ulos vapauteen varmana siitä, että oli jotakuta pykälää arvokkaampi entistä tässä yhteiskunnassa. Lyhenehtii vielä, niin kun soitellaan. Vähän kahvia. Alko tekee mieli pontikkaa. Tää on yksi omia suosikkeja. Vuodat 1935. Kenraali Impola. Kylän kahvimökin, sen jossa köyhät tapasivat istua, pihamaalle oli jo sangen varhain aamulla ilmestynyt omituinen olento. Hänen rähjäisessä puvussaan riippui ja roikkui, kellui ja killui, kilisi ja rapisi, kiilteli ja kimmelteli kaikkialla rahalantteja, mitalin tapaisia ja koreita karamellipapereita. Takkia vyöttävässä hihnassa kiikkui muutamia hevosen kenkiäkin. Kummallakin olkapäällä leventelivät metson pyrstösulat uljaina kuin joskus ennen menneillä soidinkentillä. Ryppyisessä velttoreunaisessa hatussa sojotti monenmoista töyhtyä ja höyhentä. Mutta miehen takapuolella heilahteli punertava naudan häntä, velttona kuin ainakin irtileikattu ja kuollut kappale. Mennyt oli se aika, jolloin se uljaasti suhahteli ilmassa ja musersi kiusallisen itikan. Miehen kädessä oli omituisen näköinen keppi, leikkauksin koristeltu, vahva ja raskas. Tämä ilmestys toki tunnettiin melkoisen laajalla alueella metsäpitäjissä. Hän oli irtaallaan kuljeskeleva vähämielinen, joka eli ihmisten almuista ja jonka sotilaallinen koreus lisääntymistään lisääntyi ajan kuluessa. Hänet tunnettiin kenraali Impolan nimellä. Nyt hän istui ja torkkui koko pitkän aamupäivän kahvimökin pihamaalla viinimarjapensaan varjossa. Hänen laihoilla kasvoillaan oli merkillinen, haukkamainen ja houkkamainen, arvokas ilme. Hän oli hyvin vaitelias, mikä oli hyvä, sillä hän jutteli aivan älyttömästi. Hän puhui koko olennollaan, puhui sille, joka ymmärsi. Ja kylän suutari, joka istui kahvimökin ulkopöydän ääressä kaljapullo edessään ja haisi Hockmannille, ymmärsi. Hän sanoi, että kenraali Impola oli kävelevä elävä pilkka tämän maailman komeudelle. Eikö sanomalehdissä kerrottu tähtisateista, ritarimerkeistä ja ansioristeistä suurina juhlapäivinä? Lisäksi oli äskettäin ollut kuvauksia ja kuvia parista arvokkaasta sauvasta, marsalkan ja piispan sauvasta. Ne tuntuivat olevan melkoisia kepakoita. Niin, sanoi suutari myrkyllisesti. Mutta ette te kumminkaan kaikessa koreudessanne saavuta kenraali Impolaa. Jos astuttekin samaa tietä, niin hän on kaukana edellänne. Sattui niin, että siinä kylässä ja juuri sinä päivänä harrastettiin sellaista maailmallista komeutta, jonka ystävä kylän suutari ei ollut. Siellä tapahtui patsaan paljastus muinaisella taistelupaikalla. Sillä siihen aikaan oli tapana pystyttää kiviä ja muistomerkkejä kaikkialle, missä sotatoimia oli vähänkään kuultu käydyn. Sinä päivänä siis pidettiin juhlapuheita, liput liehuivat, torvet soivat ja lisäksi tapahtui pieni paraati. Ja kaikessa tässä kylän suutari vainusi, kuten melkein kaikissa asioissa, piilevän käsityöläisen sortamista. Kenraali Impola on kaiketi kutsuttu vastaanottamaan paraatia, sanoi suutari. Kuvatusmainen kenraali viinimarjapehkon juurella havahtui haaveistaan, nousi seisomaan, ryhdistäytyi ja virkahti. Minut on kutsuttu. Hän lähti vaeltamaan kohti juhlakenttää. Maantiellä oli paljon kansaa liikkeellä ja tämä kansan paljous oli ikään kuin kenraali Impolan ryhdikkään kulun suojeluvartio.
Hän joutuikin kentälle paraaseen kahuun. Paraati oli juuri tapahtumassa ja kenraali Impola pullahti siekailematta esiin väkijoukosta ja astui sinne, missä näki toisten sotaherrojen seisovan. Hän tervehti heitä ryhdikkäänä, laihana, haukkamaisilla ja houkkamaisilla kasvoillaan, arvokas rauha. Hänen ylenpalttisen runsaat arvomerkkinsä kilisivät ja kalisivat kukin laatunsa jälkeen, alakuloisesti ja iloisesti. Oli ilmeistä, että kenraali Impola valmistautui vastaanottamaan paraatin. Se oli aivan odottamaton välikohtaus, josta koitui ällistelyä ja ymmälläoloa, harmia ja hupaisuutta. Jos sotaherrojen kulmat kurtistuivat, niin kylän suutari väkijoukossa nauraa hohotti katketakseen ja haisi Hockmannille. Siinä ne näkevät oikean kenraalien kenraalin. Miehen, joka on kappaletta etempänä sillä hupsun tiellä, jonka he ovat valinneet. Mutta verrattain pian oli paikalla poliisi. Kenraali Impola oli hiljainen ja vähäpuheinen mies, eikä hän vastustellut. Hänen viljavat arvomerkkinsä helisivät hilpeästi kiireisessä kulussa kahden poliisin välissä. Yksinpä sotaherratkin vilkaisivat nurkkasilmällä tuota matkuetta. He seisoivat tiukasti asennossa, paraatiasuissa, tähdet välkkyen ja nauhat loistaen. Ja he näkivät naudanhännän heilahtelevan velttona, karvaisena, häpeällisenä kenraali Impolan takapuolella. Se oli patsaan paljastusjuhlan mieleenjääpiä huippukohtia. Ja se oli kenraali Impolan suuri loppukohtaus. Hänen kuvatusmaista hahmoaan ei sen erän perästä nähty metsäpitäjien maanteillä. Hänet oli painettu kuin hautaan johonkin niistä laitoksista, joita yhteiskunta on varannut hänen kaltaisilleen kansalaisille. Hänet oli kerta kaikkiaan haudattu. Ja hän alkoi vitkalleen vaipua unholaan. Siinä kenraali Impola. Kello on nyt sen verran, että voisi ottaa päivän ensimmäisen puhelun. Meillä on hirveästi ehditty kilauttelemaan tai juttelemaan Hurmeen, Juha Hurmeen kanssa haan päästä etukäteen, mutta ei se haittaa. Pitäis panna täältä noin näyttötallennus päälle. Noin. WhatsApp. Noin. Katsotaan lähteekö. Kokeillaan uudestaan. Puhelut. Kokeillaan nyt lähtis videon puhelu. Yes. Teatteriohjaaja, kirjailija. No niin, täällä ollaan. Hei, mahtavaa tekniikkaa, ensin Petti, tää on ihan uutta. Siis sä oot ensimmäistä kertaa videopuhelussa. Kuule, kyllä näin on. Mä oon tänään laadunut WhatsAppin. Ihan mahtavaa. Tää on hurjaa ja pelkästään sinun ja Pentti Haapäät tähdet. No ihan todella hienoa kuulla. Hei, mahtavaa nähdä. No, siellä... Siellä upeat kattopaneelit tuovat mieleen tukkijätkien maat ja kovat työt. Tää kuule, ei oo huono, tää on mun työhuone ja mä oon kuitenkin tänne agraari lähtenyt henkilö, että mä luulen, että henki. Tää on pispalalainen, varmaan 100 vuotta vanha talo, niin kyllä tässä mennään niinku Pentti Haapään kuvioissa tota. Joo. Ootko pysynyt terveenä? Onko korona liipannut läheltä? No eipä se kyllä ole, että mä oon ottanut nämä ohjeistukset huomioon järkevästi ja sitten tää pystynyt myöskin teatterityöläisenä, kun duunit niin loppu, niin keskittynyt kirjailemiseen, niin sehän on aika koronavarma ammatti täällä itsekseen, kun purtaa. Totta. No hei, me ollaan nyt siis ehditty lukea tässä, tai mä olen ehtinyt lukea ja jotkut toivottavasti ovat ehtineet kuuntelemaan. Lasketaan, mä oon lukenut nyt 1, 2, 3, 4, 5 juttua.
Muistat sä sun ensikosketuksen Pentti Haanpäähän? Kuule, se on. Mä olin tässä kirjoittanutkin siitä, muistakseni teokseen Nyljetyt ajatukset, koska se on niin tärkeä. Eli mä oon siis syntynyt kansakoululla kansakouluopettajan pariskunnan poikana, mikä tarkoittaa, että kotona oli kirjasto. Ja isäni, koulun rehtori, oli kirjastohoitaja, niin se tavallaan niin kuin laajasi jo kodin kirjahyllyyn. Se on ihan tämmöinen siis, koululaisille suunnattu lukemisto, missä oli kaikkea semmoista roinaa ja kiinnostavaa kamaa, mitä niissä niin kuin on. Hyvinhän ne on monesti laadittu, mutta se mikä pomppasi, mä olin ehkä 8 tai 9, pomppasi silmille sieltä, niin siellä oli Pentti Haanpään novelli Joutavan jäljillä, joka on itse asiassa edustettuna myös tässä Pentti Haanpään parhaat teoksessa ja ansaitusti. Eli se kertoo niin kuin jätkästä, joka lähti Amerikkaan siirtolaiseksi, eikä löytänyt paikkaa sieltä. Samppa Mäki oli miehen nimi, nuoren miehen. Ja sitten aikansa siellä petyttyä se palasi himaa ja isä ja äiti aamulla kun heräsi, niin katsoi, jätkä ollut 5 vuotta veke. Sitten kysyi siltä, että missä sä olit? Niin se Samppa vastasi sitä Joutavan jäljillä, mikä on myös jutun nimi. Ja mä olin nuori poika silloin, mutta mä ajattelin oikeasti, että siis en varmaan näillä käsitteillä, mutta nykyisin mä ajattelen, että mä silloin niinku kohtasin taiteen ihan ensimmäisiä kertoja elämässäni. Ja mä niinku tajusin, että mä tykkään viisikoista ja mä tykkään Tarzanista, mutta tää juttu on parempi. Ja se, mä panin niinku nimen mieleen ja itse asiassa mä olin vielä aktiivisempi. Mä kysyin isältäni, että mä tykkäsin tästä jutusta, että onkohan näitä lisää. Isä sanoo, tietää kuitenkin, että on niitä 350 lisää vielä. Ja sitten mä aloin niitä lueskella ja sitten tuossa 1990-luvulla Haanpäästä tuli mulle ammatti. Mä oon tehnyt runsaasti Haanpään erilaisia tuotantoja teatterille ja innostunut, mutta se on enemmän vielä. Se on mulle niinku opettaja ja tietenkin kirjailijana niin myös tämmönen niinku tyylin ja kirjailijuuden ja moraalin opettaja, niin kuin voisi sanoa, taiteilijuuden etiikassa kova sana, että erittäin rakas ihminen mulle. Mä oon myöskin sanonut, että mulla on iso joukko kavereita, jotka ei elä. Ja Haanpää on niin kuin semmoinen, että kuolleiden ihmisten kanssakin voi seurustella. Ja mulle se on niin kuin semmoinen juttukaveri. Ja tää on, nyt päästään vähän niin kuin musta siihen Haanpään suuntaan. Eli tää on mun mielestä Haanpään niin kuin taiteen kärjen just se olennainen juttu, että hän, vaikka hänellä on arvottomia mielipiteitä, hän ei pelkää niitä esittämistä, hän ei tuputa mitään, vaan hänen sävynsä on keskusteleva. Ja sehän on ison taiteen tunnusmerkki. Eli hän niinku heittelee niitä ajatuksia lukijalle, että tässä olisi tämmöinenkin juttu ja mitäs tästä tuumaat. Mutta tämä on niinku se asento. Ja ole niinkin vakava ja ankara jätkä, niin se on myös armoton humoristi, ei millään tasolla, vaan kuten tuo Joutavan jäljillä, sehän on niinku syvällisesti humoristinen juttu, jos tutkitaan tuommoista nuoren ihmisen harharetkeä. Kyllä, ja me just äsken luettiin kenraali Impolasta, joka ilmestyi, ja sehän perustui ilmeisesti tosi tapahtumaan, Siikajoella on paljastettu joku muistomerkki. Mä oon ymmärtänyt näin ja myöskin sen verran tämän Haanpäätä tutkinut, että hän oli kuitenkin, hänhän oli niinku aika sillai, siis hän oikeasti viihtyi korttiringeissä ja hän niinku jokas paljon, mutta hän niinku käytti ikään kuin nää, sinänsä ehkä vähän, no en mä nyt rupeaisi moralisoimaan, mutta nää niinku paikat, kohtaamispaikat hyvin hyödyksi, eli hän kuunteli ihmisten tarinoita ja siinä mielessä hän vaikka tietenkin käyttää taiteellisia vapauksia, niin ilmeisen suuri osa hänen pienistä jutuistaan, eli novelleistaan, eli esseistään, niin kuin perustuu tämmöiseen kuultuun folkloreen, josta hän sitten teki taidetta. Ja tämä Impolan niin kuin syyntakento pasifismi on kyllä raju, tai Impola on itse asiassa militantti parhaasta päästä, niin kuin pullonkorkki mitaleinen. Kylän suutari vai mikä se on agitoimana, niin siellä on kuitenkin
Niin kuin Juise kirjoitti, että biisissään, että viimeinen kylä hullu pois hoidetaan. No näin täsmälleen. Juise epäilemättä oli Haapäänsä lukenut myöskin hyvien tarinoiden ystävänä. Kyllä, kyllä. Toi mainitsit tuosta folkloren ja Haapään kuulee paljon juttuja. Siis Haapään kielihän, niin kuin tuossa on jo kuultu useamman tarinan verran, se on käsittämättömän rikasta. Siellä on uskomattomia sanoja, jotka niin kuin on ennestään monille, mullekin vaikka kieltä käytän ammatiksi, niin kuin tuntemattomia, mutta mä heti ymmärrän, mitä sillä tarkoitetaan. Osaat sä esimerkiksi siteerata sitä ulkoa? Onko sulle jäänyt, tää on vähän hullu veto tällaisessa videopuhelussa, mutta onko sulle jäänyt mieleen jotain sanoja tai mitä ylipäänsä ajattelet siitä kielestä? Mähän on näytellytkin Haapäätä, kun mä oon myös näyttelijä, mutta tuommoista, mulla ei ole kuitenkaan näyttelijän muistia, mä oon kovasti tekemään töitä, mutta muutama kiva juttu on tarttunut sieltä kuitenkin. Kaksi päällimmäistä on mulle, että tämmönen termi, kun jos on niinku oma piha ja siellä vaan pörrää, niin Haapää käyttää siitä verbiä kässehtiä. Kässehtiä takapihalla. Se on täydellinen sana ja se on tietenkin kaikille tuntematon. Se saattaa olla uusi sana tai tämmönen joku Pohjois-Pohjanmaan murteellinen muotto, mutta se on niinku välittömästi myös se kommunikoi. Jos ihminen kässehtii takapihalla, niin meillä tulee kyllä joku mielikuva siitä. Ja kysymys on juuri tämmöinen joutilainen toimettomuus, mikä on Haapään tärkeitä teemoja. Että ihminen ei voi olla niin kuin työnteon orja, vaan ihmiset pitää olla aikaan nimenomaan kässehtiä. Toi on mulle rakas termi. Sitten noista taiteen määritelmistä, niin Penalla on siis tämmöinen, että niin kuin taideteoksessa, oli se sitten minkä sorttinen vaan, niin sen pitää tuottaa hetkauksen paikka. Hetkaus. Taideteoria aatelia, että hetkauksen paikka. Ja toikin on semmoinen, että niinku uusi sana tai termi, jota on mahdollista ruveta niinku tarkkaan määrittelemään tai voi yrittää, mutta se on aika turhaa, koska se kommunikoi meille suomenkielisille tosi hyvin, että ainakin niinku tunnistan kuunnellessani hyvää musaa. Viimeksi tänään Billy the Kid Emersonin yhden biisin, jota Bob Dylan juuri plagioinut uusimmassa julkaisussaan, niin mä koin vittu hetkauksen paikan kitarasoolon kohdalla. Ja niin kuin tietäen, että soitat mulle tänään, niin kellasin, että toi on täydellinen niin kuin taiteen teoria. Totta mä haen, kun mä niin kuin nautin taiteesta ja lueskelen ja kuuntelen musaa ja näin päin pois. Sano muuta, toi on todella hieno toi hetkaus. Tässä aamulla kerroin mun esikoiselle 9-vuotiaalle, mitä tänään pitää tehdä, ja kerroin sille lyhyesti ton reppuselkäinen mies ja laiha hevonen, jolla me tänään aloitettiin toi meidän lukukinkerit. Se onkin komea startti. Joo, niin musta tuntui, että kyllä poikakin koki siinä hetkauksen, kun luoti iskeytyi hevosen päähän. Se on ihan, mun mielestä on mahtavaa ja ymmärrettävää, että se on niinku äänestysvoittaja ja avaa ton hienon kokoelman, niin se on erinomainen esimerkki, jos kysytään, että mikä on hetkauksen paikka. Ja sehän on niinku mestarin novelli. Haapäähän myöskin kirjoittaa niinku monen näköistä juttua. Kaikki ei ole noin tiukkaa, vaan se voi olla vähän laveampaa ja eikä noin iskevää, mutta se ei tarkoita, että se olisi huonompaa. Mutta toi reppuselkäinen mies on niinku tämmöinen muotovalio, mestarin novelli. Ja sitä korostan siinä vielä että kuitenkin siinä on tämä kurja piirre, että kun tämä niinku iskevä juttu on kerrottu ja me kaikki sympatiseerataan tätä jätkää, joka niinku vapautti elämän kärsimyksistä, niin tulee vielä kiusallinen viimeinen kappale, jos kerrotaan, että ehkä tämä kaikki oli kuitenkin teatteria. Ja sitten kelaamaan tämä kaveri, joka niinku tuhlasi kaikki rahansa kuolleeseen hevoseen tai jonka hän kuoleman aiheutti, koska se oli jo kuollut käytännössä kiusattu, niin kuitenkin tulee vielä tämä, ja tämä on musta niinku todellinen mestarijuttu, että joku todella nerokas kirjailija olisi päättänyt tämän niinku sankarinovelliksi. Että jätkä ampuu hevosen, jatkaa matkaa, mutta Haapää lykkää sinne vielä sen viimeisen kappaleen. Ehkä tämä kaikki oli vaan itse tehostusta. Ja se on aika hurjaa, koska siinä tulee musta vielä se lopullinen hetkaus. Että ei tämä ollutkaan niinku mustavalkoinen eläinrääkkäysmoraliteetti. Vaan tämä on niinku vielä, ja tätä ehkä tarkoitin tuossa, kun avasin, että hän
totuutta hyville ihmisille, että tuossa kysymyksessä oli niinku hirveä eläinrääkkäyskeissi, vaan hän niinku vielä heittää tämän kysymyksen, että mitkä on meidän tekojen perimmäiset motiivit, että hyvän tekeväisyyttäkin voi harjoittaa niin monista syistä. Ja ilkeä mies siis eräällä tavalla, ei päästä helpolla. Todella hienoja analyysejä. Täytyy pistää jossain vaiheessa, luultavasti joudun kuten 3 tunnin käymään kusella, niin siinä on hyvä hetki, hyvät kuuntelijat ja katsojat, pohdiskella näitä Juha Urmeen sanoja. Mitä sä ajattelet, mikä Pentti Haanpään merkitys on suomalaiselle kirjallisuudelle? Sanotaanko, että tämmöinen peruskoulun käynyt ihminen ei välttämättä ole koskaan kuullutkaan, että ainakaan muista tätä nimeä? Nyt on ihan selvää, että hyvä kirjallisuus vaikuttaa niin kuin vähintäänkin sillä tavalla kahdella tasolla, että se välitön taso on kirjailijan saavuttamat lukijat. Ja sitten tämä toinen taso, jossa mäkin olen eräänlainen edustaja, on, että Pentti Haanpää, vaikka hän ei ole mikään tällainen niin kuin valtavien levikkien mestari, häneltä puuttuu niin kuin sillä tavalla hitit, niin vaikka siis lukijakuntaa kyllä on löytynyt vuosikymmeniä saatossa runsaasti, niin hän on vaikuttanut sillä toisella vähintään yhtä tärkeällä tavalla, että hän on monen kirjailijan suosikki. Ja niin kuin minäkin, olen eräänlainen niin kuin oppilas hänelle, vaikka me koskaan kohdanneetkaan, hän hukkui 4 vuotta ennen kuin mä synnyin. Mutta niin hänellä on ollut varmasti niin kuin suuri hedelmöittävä vaikutus suomalaiseen kirjallisuuteen tätä epäsuoraa reittiä. Eli että ne on lukuisat ne kirjailijat, jotka on häneltä niin kuin oppineet tämän ammatin saloja ja niin kuin sinäkin huomanneet, että suomen kielen viljelijänä hän on joku korvaamaton ja loputtoman rikas. Ja sitten varmaan toi semmoinen fraasi, mitä hänen yhteydessään on käytetty, että hän ei pelännyt niin kuin epämiellyttävien totuuksien lausumista. Eli hänet puuttuu kokonaan tämmöinen makeileva ja epäelävä tapa, vaan hän todellakin niin kuin oli sillä tavalla rehellinen, että hän heiteli näitä mielipiteitä, vaikka tiesikin tietyssä vaiheessa, että niin kuin ne tulee ärsyttämään lukijakuntaa, jopa johtamaan ehkä siihen, että häntä ei julkaista, niin hän niin kuin antoi mennä vaan. Nämä on semmoisia isoja asioita, mitä hän on opettanut. Ja tuossa mielessä mä uskon, että hänen vaikutuksensa on suuri. Ja nyt tietenkin siis semmoinen aktiivinen juttu, mitä mäkin yritän omalla vaatimattomalla tavalla niin tehdä, on, että kun tämä nykyaika on, kuten me tiedetään kiireistä, ja ihmiset ei tykkää lukea, eikä ainakaan pitkiä kirjoja lukea, niin Haanpäällä on kuitenkin tarjota tämä 1,5 sivun mittainen rautaisannos, joita juuri hän 350 kirjoitti ja joita tässä Pentti Haanpään parhaissa on, mitä siinä on 50 juttua, niin olemassa. Eli voisi ajatella myös nuorta ihmistä, vaikka niitä sun lapsia. Todellakin. Voi olla kova haaste, niin kuin 150 sivun kirjakin, niin kun heittää, että tämän sä luet 5 minuutissa tai 4 minuutissa, niin testaappa, niin Haanpää tarjoaa ikään kuin nyt 70 vuotta kuolemansa jälkeen niin tämmöisen taidekeinon, joka voi olla hyvinkin mahdollinen niin kuin juttu, jolla häntä voi nykylukija, nuorikin lukija ahmii. Ja mä oon kyllä ihan varma, että jos tämä kohtaaminen nuoremman lukijan, ajattelevan tyypin ja Haanpään välillä saadaan järjestetyksi, niin siitä tulee lämmin ystävyys tuloksena. Aivan varmasti ja sen takiahan tässä tehdään tätä YouTube-videota muun muassa sen takia, että mä uskon kans tähän. Erittäin hienoa. Hei, nyt viimeisenä kysymyksenä, kunnes aletaan taas lukemaan. Seuraavaksi, mitä sä toivoisit kuulevasi tässä lähetyksessä, tietämättä tietenkin mitä me ollaan luettu, paitsi Impola ja Reppuselkäinen mies ja Laiha Hevonen? Semmoinen, mikä tässä puuttuu noista parhaista, hyvänä esimerkkinä Haanpään urheilukirjoittamisesta, on tällainen teos kuin Kenttä, missä hän tutkii pesäpallokentän sosiologisia ulottuvuuksia. Ihan helvetin
ollaan siinä tilanteessa, jota hän todisti, eli urheiluhan syntyi ilmiönä Suomeen Pentti Haapään elin aikana, eli tuossa niin kuin 1910-1920, kun kilpaurheilu tuli. Ja kyllä laita on raivattu pesäpallokenttä, ja se herättää niin kuin valtavaa haluta kylässä, koska on tuhottu peltomaata. Eli juttu kertoo niin kuin myöskin siitä, että eräässä mielessä myöskin niin kuin kaikesta taiteesta ja kulttuurista, onko tästä hyötyä. Ja se, mikä on mainio tuossa jutussa, niin Pentti Haapää niin kuin siinä hienolla tavalla samalla kuvaten pesäpallopelin hurmaa sekä katsojan että osallistujan niin kuin puolelta, niin esittää tosiaan puolon urheilulle ja kaikelle niin sanotulle turhalle, koska se on aika hyvä kulttuurimääritelmäkin. Tämä kenttä on tällainen mestariteos ja se on musta ehkä ainoa virhe, minkä Suomen kansa teki, kun se äänesti tämän intokustantalon Pentti Haapään parhaat. Niin hullut ei äänestäneet kenttää sinne niin mukaan. Ehkä seuraavassa jaksossa me päästään kuulemaan se. Kiitos Juha Hurme aivan upeasta keskusteluhetkestä ja näistä sanoista. Toivottavasti pysyt terveenä. Sitä samaa sulle ja hei, hyvää jatkoa. Tää on hieno hanke. Annetaan mennä. Hyvä. Kiitos Pentti Haapää. Moi moi. No niin. Lopetan näyttötallennus. Toivottavasti se nyt meni sinne talteen. Hyvä. Pannaan puhelin breikille. Ja jatketaan. Siinä Juha Hurme. Kuten kuultiin, armoitettu Haapää-fani ja tuntija. Ja hieno taiteilija itsekin. Mihin me lähdettäisiin seuraavaksi? Toi puhui urheilusta toi Hurme, niin otetaan yksi urheiluteemainen juttu tähän kohtaan. Vuodet 1936. Pyöräilijä Saikansalo valmentautuu. Saikansalo oli pyöräilijä ja maan paras, ehdottomasti. Hänen kinnerjänteensä olivat erinomaiset. Kun hänelle ei siis löydetty vastusta omasta maasta, niin urheiluherrat olivat tuumitelleet ja antaneet toiveita, että hänet lähetettäisiin ulkomaille mainetta niittämään, johonkin etelään, Ranskan maahan ja hamaan Italiaan. Oli sanottu, että oli syytä valmentautua hyvin, ottaen huomioon etelämaiden näännyttävä lämpökin. Vai lämpö, sanoi Saikansalo. On vanha sana, että lämmin ei luita riko. Mutta se tekee miehestä lankavyyhden, jankutti kaveri. Aurinko kiipeää siellä korkealle, paistaa suoraan seipään reikään, suoraan päälakeen, että aivot kiehuvat. Pyöräurheilija Saikansalo mutisi jotakin ja vajosi mietteisiinsä. Hän oli perusteellinen mies. Kivi jalalle hän aina rakensi. Tässäkin pyöräurheilussaan, joka oli kyllä kohonnut hänen päähänsä kuin väkevä juoma. Jo puolilta päivin röyhähteli saunasavua, ja illan tullen ilmestyi Saikansalo kaverin eteen vahva köysinippu kainalossaan. Lähde saunaan, lähde löylyn lyöntiin. Kaveri lähti, ja heidän riisuutuessaan Saikansalo jorahti. Täälläkin pohjoisessa voi lämpimälle tehdä pienen pesän. Hetken kuluttua kaveri näki pyöräurheilija Saikansalon aloittavan valmentautumisen etelän matkalle. Se oli verraton näky. Se oli kovaa hommaa. Pyörä killui saunan katossa köysien varassa. Ja siellä tukalassa kuumuudessa kyyrötti Saikansalo pyöränistuimella ja polki. Hänen mahtava ruhonsa oli karvainen kuten Eesaun. Uhkeana kuumotti hänen rintansa uljas karvatupsu löylystä ja laipion mustuudesta. Väkevästi nousivat ja laskivat hänen luiset polvipahkuransa. Polkimet lensivät, ketju ratisi ja takapyörä pyöri. Suristen se kiersi vinhaa kehäänsä ilmassa, kärsimättömästi suristen. Ikään kuin se olisi turhaan tapaillut ja ikävöinyt pitkän, päättömän, kellertävän maantien kovaa, ihanasti rauskavaa pintaa. Mutta kaveri kyyrötteli alhaalla ja käsitteli kätevästi vesikippoa. Kiuas kohahteli ja sähähteli
ja lämpöä oli ruhtinaallisen runsaasti. Ja kaverin oli hyvä olla. Penkkiurheilijan ilo oli annettu hänelle noin vain lahjaksi. Ei koskaan hän ollut saanut nähdä mitään tämän veroista, maksaessaan markkansa urheilukentän lautaovesta. Ihmeellinen, tarunhohteinen hetki. Ihminen tarvitsee välistä niin vähän. Ehkäpä joku toinen ei olisi saanut mitään irti tästä kaikesta. Se olisi toisilla silmillä voinut näyttää hyvinkin yksitoikkoiselta. Oli vain pyöräilijä Saikansalo kyyrysillään saunan mustan laipion alla, polkien, polkien, polkien. Ketju helisi ja takapyörä hurisi ja surisi. Pyöränpolkijan hengityksen ähellys kuului kiukaan kohahtelun seasta. Yhä viljavampana, ahdistavana ja polttavana löyhähteli lämpö. Vaikka Afrikan aurinkoon ja polttavaan tuuleen, sinä olet valmis, oi ikuinen pyörän polkija, täytyi kaverin ihastella. Mutta pyöräurheilija Saikansalo polki. Se oli kovaa hommaa, kerta kaikkiaan. Löylynlyöjä pistäytyi ulos vilvoittelemaan, kun Saikansalo ei näyttänyt koskaan hellittävän. Kuten hän ei ole koskaan ennenkään hellittänyt. Kuin raivon hulluina lensivät polkimet ja takapyörä kehäänsä, kun hän polki hengitellen ja hikoillen. Noroina tipahteli hänestä vesi joka karvan nenästä. Se oli kovaa hommaa kerta kaikkiaan. Ja sitä kesti kauan, ikäviin asti. Vihdoin viimein Saikansalo kuitenkin rymähti alas saunan lattialle kuin heitettynä. Töytäisi ulos ja piehtaroi lumessa kuin hevonen, että viti pölähteli. Sitten hän istui saunan pukuhuoneen penkillä raukeana ja riemullisena. Kase, jutteli hän. Luulisi, ettei siellä etelässäkään lyö sen lämpimämmäksi. Tosin tästä puuttuu se aurinko, mutta kypsyyhän liha lämpöä vastaan kumminkin. Häh? Tällaisen saunan, kun ottelee 2-3 kertaa viikossa, niin luulisi tepsivän. Pyöräurheilija Saikansalo istui penkillä alastomana, mahtavana ja höyryävänä. Hänen rintansa uljas karvatupsu oli kuin jokin voimallinen kukkavihko. Hänen koko olennostaan uhoi sellainen elämisen riemu, onnellinen olemisen taito ja autuas voima, että kaveri, vähäpätöinen löylynheittäjä, huokasi kateellisena. Hulluna on hyvä elää. Tuosta hurmeen sanomisesta ehkä napataan seuraava se, että Haanpää uskalsi puhua suoraan. Tässä juttu vuodelta 1932, 14 vuotta sisällissodan päättymisen jälkeen ja Lapuan liikkeen ja IKL:n voittokulun tai ainakin nousun aikoina. Isänmaallisuuden ilmenemismuodot. Pienessä kaupungissa asui ja hoiteli ammattiaan kauppias nimeltään Temppu. Hän oli isänmaallinen mies, puoluepyyteiden yläpuolella. Kaikelle pikkumaisuudelle vihainen, tarkastelen asioita kokonaisen kansan yhteisen hyvän näkökulmasta. Kaikki nämä hyvät asiat hänessä eivät ilmenneet ainoastaan sisäisinä näköaloina ja sanoina. Hän oli muun muassa suojeluskuntalainen. Ja ikävuosistaan ja eräistä liikalihakiloistaan huolimatta esiintyi usein sarkapuvussa ja täysissä varustuksissa. Ole valmis. Rauhan haaveet olivat isänmaattomien ja uskonhöperöiden aivohöyryjä. Vuonna 18 tässä maassa oli viimeksi nähty, että rauta ja veri ratkaisevat suuret kysymykset. Ratkaisevat sen eduksi, joka pitää kädessään parempaa rautaa suuremmalla asiantuntemuksella. Mutta surulla hänen oli huomattava, että kokonaisen kansan yhteiset edut ja isänmaallisuus näyttivät olevan hukkumaisillaan ajan virtaan.
Puoluekarsinoiden lammasten rähkämäintä täytti ilman, ja yksilöt etuilivat. Laumoja kerittiin, ja sudet peittivät susimaisuutensa lammasnahkavaippaan. Muun muassa oli samassa kaupungissa eräs ammattiveli nimeltään Arpa, joka häikäilemättä käytti hyväkseen olosuhteita. Hän mielisteli mielinouteisilla puheilla työväkeä ja heidän luokkapyyteisiä ajatustapojaan. Ynnä kuului heidän yhdistyksiinsäkin. Koska pikkukaupunki oli suuri teollisuuspaikka, niin tämä kaikki oli henkilökohtaiselta kannalta hyvin harkittua. Hän sai työväen ostajapiiriinsä, ja työväellä on suuri kulutusvoima. Kauppias Arvan liike menestyi. Ellei kauppias Temppu olisi ollut kaikkien pikkumaisuuksien yläpuolella, olisi hänet helposti täyttänyt tunne, jonka nimi on kateus. Mutta sen sijaan hän tunsi siveellistä suuttumusta siitä syystä, että maassa sai niin vapaasti elää luokkapyyteiden politiikka, henkilökohtainen etuilu sen varjossa, isänmaattomuus ja puolustusvalmiuden pilkka. Mutta tulipa sitten viestejä uusista virtauksista. Luokkapyyteitä, isänmaattomuutta, yhteiskunnan pönkkiä nakertavia rottia oli ryhdytty viimeinkin tehokkaasti vastustamaan. Siinä puuhassa pirahtelivat vanhentuneen lain kirjaimet rikki. Kansan huumori esiintyi monissa muodoissa vihollisiaan vastaan. Näitä nostettiin autoihin, kyydittiin korpiin ja vieraisiin maihin, riipaistiin heidän yltään vaatekappaleita ja annettiin heille leikillisiä lyöntejä. Puhuttiinpa, että eräät huumorintajuttomat eivät olleet kestäneet leikkiä, vaan kuolleet pois. Kaikki tämä tapahtui suurella nopeudella, siihen tyyliin, kuten luonnonilmiöt tapahtuvat. Kauppias Temppu höristi korviaan. Tämä oli mielenkiintoista. Vihdoinkin. Mutta menisikö myrsky ohitse tempaamatta muutamia, jo monia vahingollisia siemennyksiä karistaneita rikkaruohoja tästä pikkukaupungista? Sattui niin, että kauppias Temppu tuli näihin aikoihin istuneeksi iltaa eräässä seurassa, joka oli osa uuden kansanliikkeen virtaa. Läsnä oli muuan vararikon tehnyt liikemies, pari talokkaan poikaa maaseudulta, jotka olivat aina katsoneet kauhulla etensä aukenevaa tulevaisuutta, joka ei näyttänyt olevan mikään muu kuin synkeän harmaa ruumiillinen työ. Ynnä eräs sanomalehtimies, joka oli vuosikausia yli kaiken rakastanut viinalasia. Heille kaikille näytti uusi ajan virtaus välähdyttelevän tulevaisuuden lupauksia, epämääräisiä, mutta kauniita. Ylitse kaiken kangasteli kuitenkin isänmaan kallis asia, sen kauniin vastaisuuden kuvat. Nautittiin alkoholia ja kansanliikkeen virta kiihtyi tästä osasessaan. Sattui niin, että kauppias Temppu tuli usein maininneeksi erään toisen kauppiaan, Arvan, nimen, sekä kuvasi tämän liiketapoja, kuinka hän oli lausunut silloin ja silloin mielistellessään isänmaattomia sosialisteja, kuinka toiminut salamyhkäisissä yhdistyksissä ja kylvänyt pahoja siemeniä työläisnuorisoon. Alkoholia oli nautittu sangen runsaasti ja kansanliikkeen virran osanen pärskähteli jo pienenä koskena. Kauppias Arvassa nähtiin nyt eräänlaatuinen symboli, isänmaattomuuden ja vahingollisten aatteiden lihaksi tulemus. Oli kohtuutonta, että sellainen rikkaruoho sai versoa isänmaan povella. Nyhtäjät olivat kyllä valmiina, ne olivat läsnä, mutta puuttui eräitä välikappaleita. Silloin kauppias Temppu sanoi, ettei hän koskaan ole karttanut persoonallisia uhrauksia, silloin kun on kyseessä isänmaan asia ja kansan yhteinen etu. Mutta hän ei halua tekojaan Turulla kuulutettaviksi. Ne voitaisiin selittää väärinkin. Sekoittaa pienet persoonat suuriin maan elinkysymysasioihin. Pitäkö toverit asian omina tietoinaan, niin se järjestyy. Sitten saatiin vaunu ja öljyä. Vielä samana yönä aukesi kauppias Arvan makuuhuoneen ovi sangen rutosti murtumalla.
Kauppias ei ehtinyt kysellä yövieraiden asiaa, sillä rotevilla talokkaan pojilla oli hyvä lyömäkäsi. He olivat ripeitä poikia. Ja kauppias arpa huomasi hetkistä myöhemmin olevansa äkillisellä matkalla yöpaita yllä. Kaikesta huomasi, että matka voisi olla pitempikin. Isänmaalliset miehet olivat liikkeellä, ja heidän käsistään ei temmata ketään. Mutta kauppias tempusta tuntui, että pikkukaupungin ilma oli tämän jälkeen kevyttä hengittää. Hänen mielensä oli kirkas. Ei suinkaan siksi, että kilpailevan kauppaliikkeen asiat johtajan äkillisen matkan takia näyttivät menevän hunningolle. Ja että ehkä joku sen entisistä asiakkaista aukaisi hänen ovensa. Pois se. Hän iloitsi siitä, että yksi isänmaan pönkkien nakertaja ja nuorison myrkyttäjä oli saatettu pois hänen rakkaasta kotikaupungistaan. Mikäs sitten vedetään? Kahvia. Tää on kova. Hieno kuvaus taas. Tuo äskeinen kyllä. Kyyditykset. Laittomuudet. Tuntuu jotenkin niin kaukaisilta näinä päivinä. Suomessa. Ja niin tuntuu tääkin maailma. Tää on vuodet 1946. Pussisen Akka. Hän asuu kylän laidassa. Mökin lahossa, jota voisi nimittää vaikka ihmispesäksi. Ympärillä on suota ja rämettä ja vesakkometsää. Melkoisen tylyn ja tympeän näköinen maisema, jollaista se usein pyrkii olemaan köyhän ihmisen lähistöllä Suomen maassa. Hän on jo iäkäs ihminen, jolun näköinen mökinakka, jonka kasvoihin aika on kirjoittanut, mitä on kirjoittanut. Suustaankin hän on sellainen, että sivistyneen makuinen ihminen voi ällistyä. Sellaista käkriäismäistä kielenkäyttöä, jossa uhkausta pahanjuonisen sikiön kantturan pääkuoren halkaisemisesta ei ole otettava aivan täydestä sananmukaisesti. Mutta hän on kuin onkin oikein muorien muori, kunnianarvoisimpia naishenkilöitä tässä maassa. Ensiksikin tyly ja karu maa on hänen toimestaan pursunnut pussisten paljoutta. Suurimman osan verevintä nuoruuden aikaansa hän on kävellyt kantavana, jalat haarallaan ja maha lupaavasti pullollaan. Hänen kukoistavimman elämänsä aika on ollut tulvillaan lasten kitinää ja parkumista, hyssytystä ja likaisten riepujen löyhkää. Ja sitten ajan tullen maa on täyttynyt pussisten paljoudesta, tuosta tunnetusta suvusta, jonka kirveen kalkkeesta ja sahan sirinästä Suomenmaan metsät kaikuvat. Siitä samasta suvusta, jota on kulkenut myöskin jylisten käyviin, savuaviin ja haiseviin tehtaisiin, jota on riittänyt kaatumaan sankarivainajina isänmaan sodissa, joissa on etsitty parempaa rajaa. Laaja ja mahtava on pussisten suku, ja tämä pussisen akka on ollut vahva tekijä sen suvun suurentamisessa. Toista tusinaa pussisia ei suinkaan ole vähäinen saavutus alallaan. Ja vielä enimmäkseen miehen puolia, tervettä ja terhakkaa lajia, äitiinsä. Ja tietysti isäänsäkin, ukko pussiseen, jonka kirveen ja sahan ja kuokan ja lapion voimalla pienten pussisten lauma kasvoi ja vahvistui. Mutta akkakin siinä kyllä tarvittiin. Aivan etunokan naisia. Pussisten kasvatukseen sisältyi paljon asioita, niin paljon, ettei sitä äkkipäätä arvaakaan. Monta puuropataa oli keitettävä, ja sellaisilla puilla, metsästä kaikessa kiireessä kerätyillä risuilla ja pökkelöillä, joista voi mainita sitä ja tätä, kun tuli ei ottanut viritäkseen, ja sellaisessa tulisijassa, joka tupakoi savun sisään, kun risut viimeinkin ritisivät. Monet perunat höyrysivät, sillä kaikilla pussisilla on suu, johon painuu ja josta myöskin tulee ulos äänenväkeä, jota maailmaan mahtuu.
Monet kerrat äiti Pussisen käsi ehti myöskin tarttua mustan kahvipannun sankaan. Ainoa asia, joka siinä mökissä haiskahti ylellisyydelle. Ja paitsi toistakymmentä pohjatonta pussissuuta, oli mökissä myöskin navetta. Synkeän musta ja ummehtunut kuin luola, jossa pari kolme lehmänkantturaa märehti ja jokunen lammas määkäisi haikeasti. Nekin oli ruokittava ja huollettava, sillä nämä luontokappaleet antoivat maitotilkan pienten pussisten tuoppiin. Jopa Pussisen akka joskus kirnusikin, kuten kunnon emäntä ainakin voinokareen, valkoista köyhän voita, lujasti suoloilla höystettyä roppaa. Sitten hän ehti kartata ja kehrätäkin, polkea rukkia, nuorin Pussinen sylissä, tissi suussa. Sitten hän parsi ja paikkasi, etupäässä isäpussiselle ja myöhemmin isompina kasvaville Pussisille, joiden oli työnnyttävä työhön Suomenmaan äkeän talviseen metsään. Pienillä Pussisilla ei ollut kuin paita tilkkua ja housurisaa, joissa he kyllä tarkenivat juosta kipaista nurkan juuressa. Ja sitten Pussisen akka pesi. Pesi pesemästä päästyäänkin lapsen riepuja ja muita vaatekappaleita. Vesi lotisi ja vaatehintaleet litisivät kourissa, jotka olivat karkeat ja halkeilleet. Sitäkin työtä riitti riittämistään. Pussiset ovat sellaista sukua, josta erittyy paljon hikeä ja likaa. Ja sitten hän luuttusi mökin lattiankin. Kuluneet palkit, joista kovat oksat pullistelivat kuin mulkosilmät. Sillä miltäpä elämä lienee välillä maistunutkin, niin Pussisen akka ei koskaan menettänyt uskoaan, että enempi sitä on vettä kuin paskaa. Hän työskenteli myöskin mökkeröisen ulkotöissä väljän taivaan alla, teki heinää niittäen ja haravoiden, taitteli lehdeksiä, oli pyllyllään perunamaalla kuokkineen ja sirppeineen ohrapeltotilkulla, joka kylläkin oli vain sen kokoinen, että akka sen hameellaan peittäisi. Ja sitten hän kerätär hotaisi risutaakan ja kiirehti mökille, jossa pienet Pussiset parkuivat. Eikä tässä kaikessa ollut vielä kylliksi. Hän ehti vieraankin työhön, ansioon, tienestiin. Sillä pieniä Pussisia oli tosiaankin paljon ja heidän suunsa pohjattomia. Pussisen akka töytäili talojen pelloilla, pestä hursaisi äveriäämpien alusvaatteita, kartata raapaisi villojakin, poimi marjoja ja kiskoi pajunparkkeja. Toimelias Pussisen akka, ripeä ja riuska ja suulaskin, parkki metsässä oli uljaimpia näkyjä, mitä tämän maan pinnalla on nähty. Hän rutaisi pajun poikki ja vetäisi vahvoilla kynsillään irtautuvaa pajunkuorta kuin mitäkin nahkaa. Valkoisena hohtelivat nyljetyt pensaat, ja pienet pahaiset, räkänenäiset Pussiset olivat auttavinaan äitiä, joka kiskoi ja noitui. Mökillä odottelivat kaikkein pahaisimmat, milloin äiti parkkitaakkoineen pullahtaa esiin vesakon reunasta. Ja kun hän tuli ja pudotti parkkitaakan maahan, niin hän riiputti sisään vesiämpärin ja alkoi imettää. Sellainen nainen hän oli siihen aikaan, että oli ilo nähdä. Siinä ei tosiaankaan tautityötä tehnyt. Hän eleli kesät avojaloin, käveli vielä routaisessa maassakin, sillä hänen jalkoihinsa oli kasvanut sellaiset anturat, ettei parkkitiinussa tule verrempiä. Hän saattoi astella avojaloin syksyisellä jäälläkin kirveskalso kädessä, kolkaten mateita, saadakseen kalakeiton Pussisilleen. Sellainen äiti oli Pussisten äiti. Ja melkein kaiken aikaa, koko muhkeimman akkuutensa ajan, hän käveli kantavana, jalat terhakasti haarallaan, maha lupaavasti pullollaan. Kaiken aikaa hän imetti, ja melkein aina hänen suunsa kävi. Hänen suomen kielensä kajahti ilmeikkäänä, ja kaiken lapsenteon ja työnryskeen keskellä hän päästeli helapäitä nauruja suomalaisen köyhyyden höysteeksi. Sanottakoon, että hänen työnsä, keitokset ja paistokset,
Pesut ja paikkuut ovat sitä laatua, joka haihtuu ja katoaa. Hänen kiskomansa parkitkin ovat jo ammoin lahonneet karvarin ammeessa. Ja anturoille, jotka köyhän elämän parkki antoi pussisen akan avojalkoihin, on käyvä samoin. Mutta toista tusinaa pussisia on sentään toista. He elävät. Monta miehevää kirveeniskua jumahtaa hirteen Suomenmaan rannattomissa metsissä. Pussisen akka. Kova. Ollaan puolimatkan Crowissa. Kyllä näitä vaan jaksaa. Ottaa aikamoin. Mikäs me sit otetaan? Tos tuli mieleen nuo lapset ja... Ehkä me otetaan tää. Tämä on vuodet 1941. Ruijaan. Soron Jussi, 13 täyttänyt. Köyhä orpo poikariepu hakata nyrhitti halkoja tien vieressä. Kirves ei oikein pystynyt. Olihan mieskin vielä väkipuoli. Ja sitä paitsi elettiin suuria nälkävuosia, hallavuosia. Peräperää sattuvia taivaallisen vilun vuosia. Maa ei kasvanut leipää. Ja nälkä vitsasi asukkaita hamaan kuolemaan asti. Parempiakin asukkaita. Saati sitten orpoja poikariepuja. Soron Jussi oli nyt kyllä olevinaan rengin tapaisena aivan taloisessa talossa. Mutta raskaasti hän tunsi, että hänellä ei ollut pysyväistä majaa. Tunsi olevansa liika eläjä, jota vain armosta jotenkuten siedettiin. Hän tunsi sen varsinkin nyt. Tänä helmikuisena pakkaspäivänä. Isäntä oli aamulla ollut pahalla päällä. Hänen partatupsunsa oli liikahdellut pahaenteisesti ja vihaisesti. Ja hän oli sanonut, että miksi se tuo poika lienee joutunut tähän vaivaksemme. Syömään se kyllä on mies, mutta työstä ei ole haaraa. Siitäkin syystä Soron Jussista tuntui tänään pakkanen entistä purevammalta, mutta kirves tylsemmältä. Se oli raskas ja kömpelö. Ja sen putoaminen visaisen koivun kylkeen jysähti päälakeen asti. Hänen mielensä oli paha. Kuului suksien sihinää ja sauvojen narinaa. Soron Jussi nosti päätään ja näki tiellä pitkän miesjonon, joka hiihteli pohjoista kohti, huurteisena ja kontit hartioilla keikkuen. Poika oli heti perillä siitä, että mikä matkue siinä oli. Ne olivat Ruijan kävijöitä. Ne olivat miehiä, jotka olivat heittäneet ajaksi tai iäksi tylyn ja kitsaan maansa, pettuleivän, oljet, jäkälän ja nälän, ja kulkivat nyt luvattua maata kohti, ihmeelliseen Ruijaan, jossa odotti selvä leipä, rasvainen kala ja ikuisesti sulana läikkyvä vesi, tarumainen rannaton meri. Ruija, ihmeellinen maa kaukana pohjoisessa, oli siihen aikaan Suomen korpikansalle luvattu maa, josta tuli hyvä sanoma, jossa tiukkui lihavuus ja ydin, jossa leipä paisui leveänä, jossa pelastus odotti. Ja sadoin ja tuhansin lähti kansa taipaleelle. Soron Jussi oli kuullut kylliksi tietääkseen tämän. Hän seisoi tien vieressä kirvesvarsi veltosti kourassa ja katseli matkueen ohimenoa. Hänen silmänsä elivät. Niissä kuvastui kateus ja kaipaus. Joku miehistä käänsi päätään. Lähden Ruijaan, poika. Se sana sattui Soron Jussiin kuin tulen kipinä. Niin. Kuka oli tosiaankin sanonut, että hänen täytyy pysyä korvan isännän vihaisen huulitupsun seutuvilla ja elää ainaisessa ahdistuksessa, että hänen jokainen suupalansa manattiin? Miksei hän voisi lähteä kuten muutkin? Kuten muutkin miehet. Soron Jussin paha mieli haihtui helmikuiseen pakkaseen. Hän näki tien avautuvan.
Hänen mielessään syttyivät ikään kuin revon tulet, ruijan tulet, jotka kaunistivat koko maailman. Niitä kohti nyt matka pitäisi, revontulia kohti, jotka johtuivat ruijan merestä, jonka suolainen vesi pärskähteli myrskyssä korkealle taivaalle ja kimalteli ja säkenöi auringon ja kuun paisteessa. Niin vanha ruijan kävijä, Niverä Erkki, oli kertonut. Soron Jussi antoi kirveen pudota pinon viereen, pisti jäätyneet kenkäkulunsa suksien mäystimiin, sieppasi sauvansa ja alkoi lykkiä ruijan kävijäin jälkeen. Housunpaikat vilisivät ja repaleinen nuttu lepatteli. Niin oikopäätä, vitkastelematta, tapahtui Soron Jussin lähtö synnyinseuduilta. Ja kuitenkaan häneltä ei mitään unohtunut. Ei ollut mitään mukaan otettavaa. Mitään ei jäänyt jälkeen. Ehkä sentään jotakin. Sillä laskettaessaan myötälettä miesten jälkeen, hänen mieleensä nousi haikeana muisto korvan jyhkeästä valtavasta uunista, joka oli uhonnut suloista lämpöä hänellekin, poikarievulle. Mutta hän paadutti mielensä nopeasti. Sekin lämpö oli pitänyt ottaa vastaan varoen, vähän kuin varkain. Kesti kotvan aikaa ennen kuin ruijankävijät näyttivät huomaavan, että he olivat saaneet uuden matkatoverin. Lopulta jonon viimeinen mies äkkäsi vereksen kulkijan takanaan ja kuulutti tietonsa eteenpäin. Poika taisi ottaa sen sanan täydestä. Täällä takana se hiihtää hankaa. Miesjono pysähtyi ja seurasi pieni neuvottelu. Poikaa puhuteltiin ja kävi selville, että hänellä ei ole isää eikä äitiä, ettei häntä kukaan kaipaa. Sen puolesta se kyllä joutaisi vaikka ruijaan, vaikka Venäjälle papiksi. Mutta jaksaako tuollainen poikanen hiihtää ne 70-80 peninkulmaa sulan meren ääreen? Varsinkaan kun sillä ei ole evästä, ei leipämurua, ei luun suremaa. Enimmät miehet olivat hyvin epäileväisiä ja vastahakoisia. Palatkoon poika vaan sinne pinonsa ääreen, se on parasta. Mikä niitä kaiken maailman poikasia ottaa vastuksikseen? Mutta tuon sytyttävän lähtösanan huolettomasta suustaan singonnut mies oli pojan puolesta. Kun evästä kerran oli näin monelle miehille, niin silloin sitä oli yhdelle orvolle pojallekin. Miksi sen pitäisi kuolla tänne nälkämaahan käpysuuhun, kun se jo kerran pystyy kulkemaan leipämaata kohti? Turskan juksaa ja siitä tulee, sanoi outo mies, ja hänen avoimet ja ahavoituneet kasvonsa tulivat Soron Jussille yhtäkkiä aivan tutuiksi, painuivat ainiaksi hänen mieleensä. Loppujen lopuksi päätettiin, että hiihtäköön poika perässä, minkä hiihtää. Kun ei kestä, niin katketkoon, ja antakoon eväistään se, joka haluaa ja jolla on. Sitten alkoi suksien sihinä ja sauvojen naukuminen, hiki ja höyryäminen, ja konttien heilahtelu hartioilla. Erämaan taipaleet taittuivat. Soron Jussi huomasi maailman avaraksi ja potki ja ponnisteli jäljessä. Illan tullen saavuttiin vankkaan kylään ja yövyttiin lämpöisiin pirtteihin. Miehet antoivat Otto-pojalleen syömistä. Monien kontissa oli oikeaa pellossa kasvanutta jumalanviljaa, mutta oli eväänä petäjäistäkin. Soron Jussin mieleen jäi erään ruijankävijän kasvot piisin paisteella. Jäi hänen sanansa. Petäjäleipää paetaan, mutta sitä on silti kannettava kontissaan viimeiseen asti. Sitten seurasi uni, joka maistui ylen hyvältä. Mutta huomenna alkoi uusi päivä. Uudet taipaleet, uusi hiihto. Ja aina samaa uudelleen. Melkein kokonaisen 5 viikon ajan. Aina riitti erämaata ja latua. Soron Jussi oli monasti uupumaisillaan, mutta hän kiristi hampaitaan ja kiristi vauhtia ja pysyi ruijan miesten kantapäällä, paahtoi ja voiteli suksiaan, potki ja työnsi, hikoili ja hengitteli ja pysyi miesten kintereillä. Ja aina riitti erämaata, jänkiä, aapoja, vaaroja, tuntureita. Kylät ja talot vähenivät. Yhä ahtaampia olivat yöpaikat. Välistä yövyttiin korpeenkin, nuotiolle.
rakotulien loisteeseen. Jo päiviä, aikakausia sitten oli Soron Jussi nähnyt lappalaisten porot. Sirot ja nopeat eläimet, joilla varakkaammat ihmiset ajoivat ruijaa kohti, tarvitsematta kiusata ruumistaan. Lappalaiset karvatamineissaan olivat ensinäkemältä aivan kammottavia katseltavia. Varsinkin kun hän kuuli miesten kertovan, että ne ovat oikein isäpakanoita. Verta ne juovat. Soron Jussi katseli epäillen heidän julman pitkiä suurpuukkojaan. Aivan vistotti, kuten hän oli kuullut täällä sanottavan. Sitten loppui metsäkin. Edessä olivat ruijan kolkot tunturit. Ei puuta, ei pensasta, vaan kaljuja ja lumisia kallioita, autioita vuoria. Silloin Soron Jussi jälleen muisti Korvan talon lämpöä hohkaavan uunin. Mutta liian myöhäistä oli nyt katua ja palata. Se, mikä oli mennyt, oli jäänyt kovin kauaksi, ikään kuin toiseen maailmaan. Hän ponnisteli miesten jäljissä eteenpäin ja kuuli lohdutuksekseen jonkun heistä todistavan, että Jumala se on luonut nämäkin maat, vaikka ne onkin rumat. Vihdoin tuli päivä, jolloin he näkivät ruijan meren, jäämeren. Läikkyvän edessään vihertävänä ja äärettömänä, ikuisesti sulana, kauniina ja hirmuisena. Siinä se oli tämän maan suuri pelto, josta merenvilja nousi. Matkue, joka oli jutanut suksillaan halki Lapinmaan, talven tuiskuissa ja pakkasissa, 7-80 peninkuormaa. Tämä matku ei sillä hetkellä ollut mikään uljas nähtävyys. Resuisia ja repaleisia olivat heidän ketineensä. Hien niin monasti läpikastelemia, että ne paikoin näyttivät suolaisen harmailta. Täit söivät ja lika löyhki. Kasvoilla oli nuotioiden savua. Ja pakkasen purema harmaa hilse irtoili poskipäistä ja nenistä. Mutta kuitenkin heistä uhoi hiljainen riemu, päämääräänsä, matkan päähän päässeen ilo. Siinä läikkyi edessä meri, kolkkona ja kuitenkin armaana, rikkaana ja peloittavana, leipää ja äkkikuolemia lupaavana ja antavana. Tämä meri antoi Soron Jussillekin leipää, vaivaa ja vaaroja, kokonaista 70 vuotta. Jäämeri oli vetänyt miehen luokseen etäältä, ja se piti hänet kuin saaliin. Joskus, kun sattui altis kuulija, vanha Soron Jussi voi muistella kaunista ja lihavaa maata, josta hän oli ammoin lähtenyt. Siellä kasvoivat vahvat havupuut laidattomiksi metsiksi. Maa viheriöitsi ja antoi monenlaisia marjoja, ihania nähdä ja hyviä köyhän poikarievunkin suuhun. Sieltä oli Soron Jussinkin pitänyt kuitenkin lähteä, koska kukaan ei voi kohtaloa välttää. Elämään elämänsä kauaksi maailman laidalle. Se oli ruijaa. Ruijasta tuli mieleen tietenkin Pohjonen ja kirjailija, jolle voisi seuraavaksi soittaa, nimittäin Katja Kettu. Katja Kettu, palkittu, hieno kirjailija, kasvanut Rovaniemellä. Näyttötallennus ensin päälle. Monille tietenkin tuttu myös hienosta elokuvasta Kätilö, joka on Katja Ketun ehkä tunnetuimmasta romaanista sovitettu. Kokeillaan, lähteekö videopuhelu päälle. Tosta. Moikka! Moi! Olen
olenko me nyt, saanko meitä nyt yhteyden tähän tietokoneeseen vai olemme puhelimessa? Sä oot nyt puhelimessa. Haluatko sä sen mieluummin siihen tietokoneeseen? Ei ole mitään väliä. Ei. Sä voit laittaa sen puhelimen niin kuin nojalleen siihen läppärin kanteen vasten, niin sun ei tarvitse kädessä pitää, jos se käy raskaaksi. No ei, meni tuuria Julia. Hei, näytät hyvältä. Miten voit? No ihan hyvin oikeastaan voin. Joo, tämmönen vähän tämmönen koronakalpeus tässä me meinaa olla, mutta siis töitä on ollut helvetisti. Sanotaanko, että se on kyllä ihme juttu, että nyt semmoisia kaikenlaisia niin kuin uusia projekteja on. Että tämän aamun uusi asia on, että kissat on kusseet kaikkien kettutuotannon laskujen päälle, että firma on vähän kuseessa. Okei, no mutta toihan on perinteinen selitys, että kissat repivät, söivät, kusivat, niin ei tarvi maksaa ehkä ihan ajallaan kaikkea. Joo, koira söi kadun, niin kyllä. mä tuossa tuli mieleen tuosta korona-ajan kiireistä, että aikaisemmin soittelin tuossa kirjailija Juha Hurmeelle, teatterimies Juha Hurmeelle, ja se mainitsi, että tämä kirjailija-ammatti on siitä hyvä, että korona-aikanakin sitä voi aika rauhassa toteuttaa, että sitä ei hetkauta maailman muutokset niin pahasti. Tämä ei silleen kauheasti oikeastaan muuttanut arvoa, että me teen yötöitä, yötä tassuttelen ja puuhastelen. Tämä on silleen aika, miten se maailma pyörii. Et toki nyt olisi ihmisiä välillä nähdäkin. Joo, mutta se on varmaan niin vähemmän se vaikuttaa kuin muihin. Muusikko ystävillä on kaikki heikat perut. On joo, ei voi vähätellä, että on paljon murheitakin tässä ajassa, totta kai monilla. Mutta me koitetaan vähän lyödä sitä vastaan, luetaan tarinoita vaikeista ajoista, niistä on selvitty ennenkin ja ollaan päästy aika hyvä setti jo vedettyä. Eli nyt on aika kysyä sulta, sä oot siis tietenkin leimallisesti myös pohjoisen kirjailija, pohjoisen kielen käyttäjä, itse Rovaniemellä kasvanut, mutta mikä on sun ensimmäinen, muistatko mikä on sun ensimmäinen haanpääkontakti ja onko sulla siis ollut, mikä suhde sulla on häneen? Mä haanpää, no henkilökohtaista suhdetta, mutta nyt sitten vielä niin tunnettu, mutta mulla on semmoinen muistikuva, että mä mummo haanpäästä, että se tykkäsi hänen nimenomaan tästä niin kuin tämmöistä antimilitaristisesta otteesta, että pitää niin kuin, että on tämmöistä paljon tuosta armeijan vastustusta ja sitten muistan, että hän oli semmoinen lempilovelli, missä Nieminen lähtee Amerikkaan ja on sitten 10 vuotta siellä ja joka vuosi sitten aina tienaa ne, lähtee Suomeen vai takaisin sinne kasarmille tekemään puutöitä. Ja hän lähtee pelaamaan kahoja joka kerta, niin kun sitten kysyisi isäntä sitten, että Suomeen vai sinne takaisin sinne kasarmille, niin aina takaisin kasarmille. Ja sitten kerran hän voittaa ne, mutta tulee sitten miettimään, että siinä on mitään järkeä näiden rakkeen hankkimiseen 10 vuotta vasta ne niin on. Ja hän menee takaisin sinne peliluolaan, ja hän joutuu takaisin sinne töihin. Hän ei Suomeen pääse. Ja, se oli mummon mielessä se kun ihmisen elämää kuvaava, miten se ihminen toimii. Se todellakin, me ehdittiin se jo lukea. Se on siis tarkalta nimeltään Suomeen vai kämpille. Se on upea teksti. Mutta siis joo, siis juuri näin. Siis tuossa on hämmästyttävä taito kyllä haanpäällä on saada isoja inhimillisiä kysymyksiä näihin hyvinkin napakoihin ja lyhyisiin tarinoihin. Ne on myös aika miehisiä ne tarinat, mutta äsken just ennen kuin soitettiin sulle, luettiin Pussisen Akka-niminen novelli, juttu, joka oli siis aivan upea ylistyslaulu niin kuin kovaa työtä tehneille suomalaisille naisille, ja se niin kuin oikein saa jopa niin kuin melkein kyyneleen silmään, miten karu se elämä on ollut. Mitä sä ajattelet noin niin kuin feministinä ja naisena tästä miehisestä maailmasta, mitä haanpää kuvailee? No, on naiselle aika rajua. Ja on, nainen on siellä synnyttäjä, tai sitten hän on tämmöinen rakkauden kohde tai kohde tai kiivan kohde. Ja tämä Pussisen Akka, niin jotenkin se minua niin liikuttaa. Että se vaan hän vaan lapsia synnyttää ja reidet levällä puuhaa. Ja sitten
sitten tekee peltotöitä ja mitä se sinänsä palkoi, että sillä on semmoinen elävä filosofia, että kuitenkin tämä on enemmän liittää vettä kuin paskaa, että aina se pestää ja sitten tuota kutta synkää. Mutta kaikki se muhanen työnsä kuitenkin niin kuin valuu tavallaan koko ajan näkymättömiin. Että kyllä kaikki tuota pisteet bussisana kaikille muillekin pakoille, jotka on juoksaneet ja tehneet ja kasvattaneet ne kaikki saapuneet maailman bussiset. Kyllä, se on kyllä upea story. No sit me ollaan puhuttu tässä, tai ainakin ajatuksen, puhuttiin vähän Hurmeen kanssa tuosta kielestä. Ja sä oot myös aikamoinen kielenkäyttäjä, siis sä keksit uusia sanoja, sä oot lukenut sienikirjoja, vanhoja biologian kirjoja ja kaivannut niistä sanoja. Ja tää Haanpää oli siis selvästi kuunnellut juttuja Savottakämpillä ja ties missä, niin kuuntelet sä niin kuin nykyajan savottajätkien juttuja, siis kenen tahansa rempseiden suomalaisten kieltä tai tarinoita, kun sä keräät materiaaleja. Niin kuin kahviloissa tai kun sä oot markkinoinut sun kirjoja ulkomailla asti, niin lentokentillä tai miten sä toimit? Siis mehän tykkään ihan hirveästi matkustaa junalla, kun siinä tulee semmoinen, jos siellä matkustat junalla Helsingistä tai Rovaniemelle, niin tulee se koko murreskaala oikeastaan siinä. Ja sitten kun äijät tai mitkä lie ukot tai sotilaspojat istuu siellä ja juttelee omiaan ja sitten tulee ne kaikki kerrostumat, niin tämähän on aivan niin kuin mahtavaa. Tai siis, niin kuin, ja siis tykkään toki niin käydä Lapissa, Kainuussa. No nyt on täällä Pohjois-Karjalassa nyt sitten tekemässä vähän tällaista työtä Ismo Alangon kirjaa, niin sieltä kyllä löytyy semmoisia niin mahtavia niin kuin, semmoisia sanoja, jotka meinaa unohtua meiltä. Ja se on aina semmoinen jotenkin rikkaus, aina tulee semmoisia, että ai niin tämmöinenkin on, tämmöisetkin. Ja sitten jotenkin se, tuolla Haanpäällä niin on kaikkea semmoisia, niin kuin sekin, mikä joskus kun tuota Lapissa puhutaan, että lähdetään kaupunkiin tai maalikylille. Ja moni ihmettelee, mitä ne maalikylät tarkoittaa, niin se tarkoittaa sitä, että talot on maalattu, että siellä on niin hienoa. Niin tavallaan niin helposti unohtuvat asiat, niin ne mua kauheasti viehättää. Jotenkin se, että kun monesti sanotaan, tai joku puhutaan, että suomi on pieni kielialue, että olisi mukaan jotenkin vähemmän rikas kieli kuin muut, niin onhan suomen kielestä just niin paljon sanottu, täällä niitä käytetään. Että se jotenkin sitä kieltä koko ajan syntyy ja sitä kuolee, ja joten me niin nautin siitä miten sitä niin on niin säilynyt eri puolilla, ja sitä säilytetään, niin sitä koko ajan keksitään, ja sitä lupa keksiä. Että ei ole mitään olemassa olevaa kieltä, joka olisi jotenkin nyt meille kerrottu, että näin se on. Tuo on erittäin hyvä pointti, sitä on lupa keksiä. Siis Haanpää epäilemättä on myös keksinyt joitain noita sanoja, mitkä kuitenkin heti käyttöyhteydessä tunnistaa ja tajuaa, kun suomen kieltä osaa. Että hei, totahan se tarkoittaa. Mutta mä poimin muutamia, mitä sä oot käyttänyt sun teksteissä. Ihan mahtavia. Esimerkiksi latvahärkki. Niin kuin tässä me luettiin semmoinen tarina kuin kenraali Impola, josta sun mumma varmaan olisi myös pitänyt, koska siinä pistettiin maailmallista koreilevuutta ja tietynlaista militarismia halvalla, mutta kenraali Impola on kylähullu, eli hän on siis latvahärkki, mutta se on siis ilmeisesti alun pitäen kasvi, sä oot napannut sen kasvi. No, kyllä, kasvikirjasta täytyy ottaa. Niin, toivottavasti sen ymmärtää, kyllä latvahärkki, se on kuitenkin semmoinen, että ymmärtää, että jotakin siellä latvassa on vikaa, mutta sitten myöskin sitten joku kasvitieteilijä on keksinyt tämmöisen sanan, niin sekin on myös jotenkin niin mahtavaa, että näin on päässyt käymään. Todellakin upealla tavalla ylläpidät sitä. Hei, niin toinen, missä sä oot paljon tutkinut suomalaisuutta, yksi semmoinen erikoisteos on toi Fintiaanien mailla, eli te olette työryhmän kanssa käynyt perehtymässä Fintiaaneihin, jotka on siis, kerrottakaa nyt katsojille tai kuuntelijoille, jos tätä äänikirjana kuuntelevat, että ovat siis suomalaisia, jotka ovat muuttaneet Amerikkaan, niin kuin tässäkin on puhuttu Amerikoista, kultamaista silloin 1800-luvulla ja sitten päätyneet, tai aikaisemminkin kai, ja päätyneet sitten elämään alkuperäisväestön kanssa ja jopa saaneet yhdessä lapsia ja niin edelleen. Ja mikä ihmeen erikoissuhde on suomalaisilla intiaaneilla ollut? No, sanotaan, että otsikko-intiaaneilla varsinkin ja suomalaisilla ehkä on ollut se yhteinen, että he kummatkin ovat samanlaiselta tämmöiseltä, siis
koivumetsä, havumetsävyöhykkeeltä. Siellä on aika paljon samanlaista luontoa. Sitten on käynyt suomalaisia perinnekasveja. Silloin kun suomalaiset on menneet, niin he ovat vielä olleet niin kuin kiinni siinä kun maassa, niin että he ovat metsästä esimerkiksi. Että siellä on semmoisia, mutta semmoinen sanonta, että silloin että suomalaiset ja indianit on olleet samalla puutyömaa, mutta sitten, että vaikka ovat olleet eri puolilla edes tarjoa, niin loppu niin kuin illasta majavan, he nyökivät majavan samalla tavalla. Eli tämä majava tässä tarkoittaa nyt naista tai naisen sukuelimiä, että heillä on ollut aika tavallaan sellainen suhtautuminen esimerkiksi alastonmuuteen. Ja sauna ja hikimaja esimerkiksi on olleet niitä asioita, jotka teille on olleet. Että on yhtäkkiä tullut valkoisia, joilla on ollut se hikimaja, jotka ovat niin kuin suhtautuneet alastonmuuteen samalla tavalla kuin Ojibwat. Ja heillä on myöskin, heillä on ollut todella hengellinen se tunne, niin kuin suomalaisille on ollut pitkään. Ja edelleenkin on siihen saunomiseen. Että siellä on semmoisia todella jänniä kohtia. Ja yksi on sitten semmoinen niin kuin aika hauska huumorintaju ja semmoinen kyky olla hiljaa. Että siinä kun siellä Jenkeissä on sitä hössötystä niin paljon ja koko ajan pitäisi olla suudapää, niin kiva niin istua vaan ihmisten kanssa yhtäkkiä huomaa, että ei tässä ei koko ajan tarvikaan olla niin kuin melua, melusaastetta huomassa. Toi on totta. Jotenkin toi maailma välittyy kyllä tässä Haanpääkin teksteissä ja tarinoissa todella hienosti, vaikkei hän nyt siis suoranaisesti fintiaaneista olekaan kirjoittanut. No, tuossa on ollut paljon pohdintaa siitä, että Haanpää kenties on napannut aiheita näihin juttuihinsa ja romaaneihinsakin niin kuin tosielämästä aika paljon. Niin kuin vaikka tämä mainittu kenraali Impola, niin tämmöinen tapaus oli ollut, kun Siikajoen taistelun muistomerkkiä paljastettiin, että joku kylähullu kekkaloi siellä menemään ja näin. Niin, tämä on tietysti vähän semmoinen tyhmä kysymys, vähän niin kuin taikurille, että kerropa tempustas, mutta nyt kuitenkin kysyn, että mistä sä kaivat aiheet sun teksteihin? Ne on niin monipuolisia ja niin kuin hämmästyttäviä maailmoita, että ne tuntuu niin kuin oudolta, että miten niitä voisi mistään muualta saada kuin jostain taivaasta tipahtamalla. No ei ne kaikki ihan omasta päästä tule. Me mietin just tätä Haanpäätä, että kyllä niissä on niin paljon semmoista niin kuin elämänmakua, että kyllähän on kokenut osan ja tänäkin niin kuin tavannut niitä ihmisiä ja niin kuin, niissä on jotain niin, kuin, niin semmoista niin kuin kadehdittavaa verevyyttä. Mutta että no mietin paljon taustatyötä ja sitten sanotaan, että semmoiset niin kuin no, mulla on hyvät unenlahjat ja hyvä mielikuvitus, tai vilkas mielikuvitus, ja se niinku auttaa kovasti, mutta et sitten niinku osaa, että me niinku yhdistelee sitä omaa päässä tapahtuvaa ja kaikki, että ai, tässä olisi niinku jännä, ei tuo voi niinku mennä näin. Ja sitten, sitten taas niinku etin tuolta muualta maailmasta ja kaikenlaista kirjoista, niin, ja ihmisten jutuista tietysti haastattelee paljon ihmisiä, niin etin sitten niinku niistä solmin silleen niinku puolet on niitä. Niin eli siellä niinku tavallaan tosielämän ja tosi historian tapahtumat, ihmisten kokemukset nivoutuu sun mielikuvituksen jonkinlaisessa matossa yhteen tämmöiseksi tarinaksi. Niin, me luulisin. Tietysti vähän eri asia, jos tekee tämmöistä dokumentaarista, niin sitten on lähemmän keksiä. No joo, totta kai. Mutta siis tuossa tulee yksi juttu mieleen. Siis Haanpäällä oli semmoinen romaani kuin Yhdeksän miehen saappaat, jossa saapas pari kiertää sodassa mieheltä toiselle ja näin sitten näiden taistelijoiden, sotilaiden elämäntarinoiden kautta päästään hämmästyttäviin storiin. Tulee mieleen novellikokoelmasi Piippu hylly. Okei, katoppas. Niin. Oletko itsekään tullut ajatelleeksi, että siinä piiput ovat olleet erilaisten henkilöiden käytössä ja tai erilaisissa elämän vaiheissa? No itse asiassa emme ajatellut silloin kyllä Haanpäätä. Mutta toki, niin toki tämmöinen kehyskertomusajatus oli olemassa. Ja tuohan oikeastaan aika toki imarteleva vertaus. Mutta tässä tietysti niissä piipuissa on taas sitten eri piivut, jotka löytyy taas sitten Jäämeren rannalta. Ja ne on kulkeneet ympäri maapalloa, tullut niin golfvirran mukana sinne rantaan ajautuneet. Ja sitten niiden kautta tarinoista kerrotaan. Mutta että sehän on niin tämmöinen vanha, joo, Dekameronesta ja en tiedä mistä tämmöinen vanha tuttu ajatus, että on olemassa se kertomus, mutta siinä on, niin kuin, siinä on myöskin, me luulen, että siinä on lukijalle jotain semmoista nautittavaa, niin kuin, vaikka tarinat on erillisiä, niin kuitenkin ne, niin just tuo yhteen nivoutuminen
No kiitos vaan tästä huomiosta. Niin, ei tuli vaan tuossa nopeasti mieleen, mutta tottahan se on, että vanha hyvä keino ja sitähän taitavat mestarit aina käyttää. Vielä lyhyesti tuosta novelli- ja romaanin eroista. Sä oot kirjoittanut molempia. Toiset kirjailijat ei missään tapauksessa halua tehdä kuin sitä yhtä lajia. Haanpää kirjoitti satoja juttuja, satoja novelleita, mutta myös hyvin monta isoakin romaania. Miten sä itse näet nämä kaksi erillistä tarinankerrontalajia? Tuleeko sulle vaan semmoinen fiilis, että nyt mä alan tekemään tällä kertaa tällaista, vai onko se sitten ihan laskelmoitu, että nyt mä haluan itse asiassa, mut puuttuu vielä vyön alta, että mä haluan tehdä kovan novellikokoelman tai niin edelleen? No sanotaan, että se on semmoinen, tämä ei ole mun keksimä vertaus, mutta jos mietitään novellia, niin se on semmoinen vähän niin kuin Mirso Kauris, joka silleen niin kuin, johon voi pistää niin kuin napsia sieltä täältä jotakin, mutta että sitten taas niin kuin romaani on semmoinen niin kuin syöttösika, joka on taas kaiken tässä. Että nautin kummastakin tekemisestä. Ehkä se romaani sopii mulle sinänsä paremmin, että me tykkään sellaista niin kuin isoista tarinalinjoista. Toki niin kuin esimerkiksi siis tällä Haapäällähän oli kyky niin kuin nimenomaan pienneen tarinan sarkkyllä ihan kokonainen maailma mukaan, mutta ehkä mulle se, että jos mulle niin tavallaan semmoisen niin pitkien tarinoiden linjojen kun jotenkin märehtiminen, niin se, niin kuin, se sopii paremmin. Että me kyllä kunnioitan niitä ihmisiä, jotka malttaa jäädä siihen novelliin jollain tavalla. Niin, se on niin hieno muoto myös. Onko sulla nyt tällä hetkellä siis joku syöttösika siellä ahmimassa nurkassa? Voiko siitä kertoa jotain? No joo, mulla on nyt, mitäs niitä nyt ei sijoiksi voi kuttua, mutta mulla on kaikenlaisia projekteja. Tosiaan mä teen Isvoalangosta nyt elämäkertaa, joka on mulle ihan uusi tämmönen aluevaltaus. Mahtavaa. Erittäin hieno kuulla. Tämä en ollut tiennytkään. Tämä on erittäin hieno juttu. Onko tulossa vielä tänä vuonna vai ensi vuonna? No nyt ei tule tänä vuonna, koska sitä materiaalia on niin valtavasti, että me ollaan silleen päästy vasta niin kuin puoleen väliin oikeastaan elämään. Ja haastateltavia on niin valtavasti ja sitä tuotantoa on herra tehnyt niin kuin silleen, suunnilleen levyn per vuosi. No joka toinen vuosi suunnilleen, niin kuin 40 vuoden ajan. Että siinä kestää, mutta se taas on toisella tavalla mielenkiintoista, että jumalauta, minkälaisia niin kuin ihmistarinoita sieltä löytyy. No ihan se, varmasti. Ja minkälaista, miten Suomi rock niin oikeastaan on syntynyt, miten koko rock-kulttuuri ja musiikkikulttuuri on muuttunut vuosien varrella, niin siellä on semmoista satsia, että niin kuin, no sanotaan, että itsekin oppii kyllä aika paljon. No ihan varmasti. Toi kuulostaa todella hienolta projektilta ja jään odottamaan innolla tätä. Vielä viimeinen kysymys, Katja. Kirjailijabrändit. No nehän on semmoinen asia, jotka on olleet olemassa aina, mutta niistä on nyt kirjoitettu tai puhuttu vasta viimeiset kymmenisen vuotta tai vähän yli. Ja varmaan monia kirjailijoita ärsyttääkin se, että puhutaan kirjailijabrändeistä, mutta niin kuin sanottu, ne on ollut aina olemassa. Myös Pentti Haanpäällä oli kirjailijabrändi, jota hänkin vaali. Hän siis oikein tarkoituksella esiintyi tämmöisenä pohjoisen jätkänä, jota hän niin kuin olikin. Hän oli Pohjois-Pohjanmaalta kotoisin, mutta kun olen lukenut hänestä hieman lisää, niin on ilmennyt, että hän kuitenkin on ollut maatalon poika, joka ei viihtynyt siellä peltotöissä, vaan mieluummin lukemassa kirjoja, ja häntä pidettiin siellä paikalliset vähän semmoisena outona kirjatoukkana. Mutta sitten kun hän tuli etelään Helsingin herrojen luo, niin rehvakkaasti reppu olalla heilahteli ja tultiin niin kuin suoraan metästä. Tunnistatko mitään yhtymäkohtaa omaan elämääsi tästä, kun tulet tuolta villistä pohjoisesta? Tai miten sä näet tämän villin pohjoisen asetelman? Suhunkin sellainen leima on lyöty. No se on ihan, semmoinen leima on lyöty, mutta toisaalta musta on mielenkiintoista, että tässä ajassa voi olla sekä sieltä villistä pohjoisesta, että sen lisäksi se voi olla niin kuin matkustellut ja lukenut ja sivistynyt ihminen, ainakin omasta mielestäni, mutta kyllähän se, ja mitä enemmän menee maailmalle, niin siellähän on nimenomaan silloin sut isketään se samanin ja jonkun loisen noita akan ja minkä lie pikku
juttu muurin puolelle. Männiäiset tämmöisen nimenomaan luonnolla leima. Et sitten välillä ihmisten on vielä ehkä niinku vaikea tajuta, että tässä nyt on tehty, niinku, että se, ne eivät vaan niinku synny, ettei se synny synnyttämättä, vaan että kyllä tässä nyt on tehty ihan helvetin pohjatyötä. Mut toisaalta en meidän jaksosta niin hirvittävästi enää, tai meidän jaksosta niin kauheasti miettiä, että jossain vaiheessa se häiritti ja jossain vaiheessa oli niinku varmaan semmoinen niinku hirveä jotenkin identiteetti, että miten tässä pitää olla, mutta että, mutta. Toisaalta varsinkin nyt, kun ei ole tarvinnut kovasti esiintyä tässä, saa niinku noita mettäkamppeissa ja suunnilleen yöpuvuuspyöriä niinku kaiken näitä, niin se on niinku, se tuntuu aika silleen kaukaiselta ajatukselta, että meidän tässä nyt sitten pitäisi niinku olla olemassaan mukaan. Eli keskitytään työhön, ei brändiin. Kiitos Katja ihan älyttömästi tästä keskusteluhetkestä. Meillä on vielä aikaa melkein vähän yli kolme varttia lukea Haanpäätä. Olisiko sulla mitään toiveita tähän loppumetreille tästä teemasta? Millaisia storeja haluaisit kuulla tai minkälaista maailmoista? No te olette varmaan sitä sota-aikaa tosiaan käyneet aika paljon. Te olette varmaan se reppuselkäinen mies ja laihan hevonen, olette lukeneet. Joo, sillä me aloitettiin, se on niin kova. Se on niin kova. Entäs se radioihme, kun radio saapuu ja ihmiset kuulee, että se radio pystyy... No sitten lukekaa, mutta... Hei, no me luetaan se. Hei, me luetaan se seuraavaksi. Mahtavaa. Kiitos sulle. Hauska, hyvää teille. No niin, tsemppiä kaikkeen. Pysy terveenä, moikka. Moikka, moi. Hei. Yes. Siellä oli Katja Kettu. Loistava kirjailija. Suuresti arvostamani ja mahtavaa oli päästä keskustelemaan. Hänen, kato! Nostin kirjan maasta. Se oli suoraan kohdassa. Radioihme. Tämä on enne. Kiitos. Kiitos sieltä jostain. Katja toivo radioihmettä ja se me nyt luetaan. Tämä on vuodelta 1950. Radio oli siihen aikaan uutuus ja ihme. Nopeasti se tunkeutui Suomenmaan korpiin, jopa Hamaan Kairan erämaan pitäjään, jossa kauppias Polson perikunta kiirehti kartuttamaan kunniaansa sillä seikalla, että he jälleen olivat ensimmäisiä niin kuin tavallisesti. Niin lensi sanoma kautta Kairan laajan maan, että ihme oli nyt itse kullakin ikään kuin nenän edessä. Kun Polson pirtissä höristit korviasi, niin voit kuulla Helsingin ja kaiken maanpiirin äänet. Jokiperältä, josta Kairan kirkolle oli aikamoinen taival, lähti itse Iisakki vähäpuheinen, virkeä ja kaikkea harrastava olento, tutustumaan tuohon uutuuteen, jonka ihmisviisaus oli rakentanut. Kauan hän viipyi retkellään, monta päivää. No, oli se taival ja oli muitakin asioita, paitsi se radioihme Polson pirtissä. Oli kaikkea maailmallista houkutusta siellä kirkon juurella. Tupakka siinä syötiin, kun Iisakki vähäpuheinen oli liikkeellä. Se tiedettiin entuudestaan. Ainakin Jokiperän akat tiesivät. Jo aikoja sitten se oli oppinut sanomaan emännälleen, että hän tulee kun joutuu. Ja kotiutuihan se lopulta nytkin, hiljaisena, vähän kuin myrtyneen näköisenä. Sänkisessä leuassa sekä kuivunutta että tuoretta tupakanmehua. Siinä se istui, eikä puhunut, ei pukahtanut. Käänteli hän mälliä. Emännän, ja oli siinä saapuvilla joku naapurinkin nainen, täytyi ryhtyä kyselemään, että mitä kirkolle kuului. Minkälainen se nyt oli ollut se uusi, radioksiko sitä sanottiin. Ja saihan Iisakki vähäpuheinen lopultakin sanoja suuhunsa. Radio. Se oli sellainen vehje, että sitä ei oltu tarpeeksikaan ällistelty. Sellainen laatikko, ettei sanomalla uskonut. Ihme kerta kaikkiaan. Mutta siinä Iisakki vähäpuheinen huokaili raskaasti. Kovin tuota te olitte joutavia. Aivan sai hävetä silmät päästään. Naiset katsoivat suurin silmin sekä toisiaan että Iisakkia.
Katsos, aloitti emäntä jo, mutta kysäisi sitten kuitenkin siivosti. Mitä? En minä siitä sano mitään, jatkoi Iisakki, että talo on heti akkoja täynnä ja pannu porossa aamusta iltaan, kun isäntä selkänsä kääntää. Mutta se minusta on joutavaa, että ei muuta tehdäkään kuin kalvetaan naapuria ja lähimmäistä. Nyt naiset olivat jo hieman hämillään ja neuvottominakin. Miten niin kalvetaan? Penäsi emäntä lopulta. Viitsineekö tuota sanoakaan? Niin rumia te puhuitte. Kun naapurin Väinöstäkin, että se panee lipeäkiveä pontikkaa, ja minustakin, että minä muka syrjästä. En minä siitä mitään, jos pelkäsitte tähän tämänvuotiseen piikaan, mutta kun jo ensivuotiseenkin. Nyt naiset jo ikään kuin haukkoivat henkeään. Siitä radiostako sinä muka tuota kuulit? Siitä, sanoi Iisakki vähäpuheinen jäsäkästi. Tulin sanoneeksi, että kääntäkääpä sitä nappulaa, että mitä siellä jokiperällä. Parempi olisi ollut sanomatta, mitä kaikkea lienette puhuneetkaan. Ei oikein ilennyt kuunnellakaan. Mutta vauhtiin päästyään Iisakki vähäpuheinen esitti kuitenkin lisää esimerkkejä siitä, mitä jokiperän emännät olivat haastelleet hänen pirtissään. Radioihme oli lennättänyt kaiken siinä silmän räpäyksessä Polson pirttiin neljänneksien taakse. Nyt naiset olivat lyötyjä, tyrmistyneitä. Eihän tuo Iisakki muuten miten kaikkea tietäisi. Voi tätä maailmaa keksintöineen. Mitä kaikkea he tosiaankin lienevät puhuneet. Ja siellä voidaan milloin hyvänsä kääntää viisaria. Miten nyt suu pannaan? En tuota minä juuri aloittele, puolusteli jo emäntä. Minä lienen vähän myönnellyt ja minä mitä lienen vähän sipissyt, sanoi naapurin emäntä. Jaa, se korvaan kuiskutus, tiesi Iisakki vähäpuheinen. Se radiolaatikko on siitä niin helvetin omituinen, että sen se oikein kuuluviin isontaakin. Kuiskutukset ja sipinen. Olivatpa ne sellaiset terveiset. Ne Iisakki vähäpuheisen Kairan korpien ensimmäisen radion äärestä tuomat, että jokiperän emännät ja akat kävelivät viikkokausia, ehkä kuukausiakin, vähäpuheisina ja haikein silmin, kun ei uskaltanut edes korvaan kuiskata, ei mitenkään purkaa sydäntään, koska ei tiennyt milloin siellä Polson pirtissä ja muualla käännetään viisaria juuri jokiperää kohti. Mutta aika leikkasi. Ja radioihme tuli tutummaksi, ja sen todellinen olemus alkoi paljastua. Ja jokiperän tyhmät naiset valistuivat ja huomasivat, että turhaan he olivat pelänneet. Iisakki vähäpuheisen yritys tehdä radioihmeen voimalla niin sanottu moraalinen vaikutus kylänsä naisiin luhistui hiljoilleen kokoon. Eivätkä jokiperän naiset koskaan voineet antaa Iisakille anteeksi sitä, että hän jälleen oli onnistunut heitä pettämään. Että hän niin kovin tarkoin tunsi kylänsä, sen ihmiset ja olot ja asiat. Vaikka ei ollut lihassa läsnä, niin tiesipäs mitä oli puhuttu. Sai siitä jo sellaisesta sanoa, mitä sattui. Liikaa ei tullut. Joka oli niin jumalatonkin, ettei pelännyt kuolemaa eikä tulevaista. Ei ainakaan ollut pelkäävinään. Sen jumaliset akat olivat kuulleet omin korvin, yritellessään peloitella hengenheikkona sairastavaa Iisakkia. Näin se oli sanonut. Kuolema, siihen ei ole koskaan tarvinnut miestä valita. Itse kukin puolestaan se kykenee sen reijän täyttämään. Radioihme. Se on pissahätä. Ihan pikku hetki. Iisakki vähäpuheinen.
Taitaa tulla päästä asti. Oho. Noin. Ai ai, kyllä mieli kevenee. Jatkamaan lukukinkereitä. Mitäs sitten? Biisilistan tynkää. Katsotaanpas. Äsken luettiin siis Radio Ihme. Oi joo, nyt olisi kova vetää pitkä pätkä. Vähän pidempi kuin nämä aikaisemmat. Tänne asti kun on jengi jaksanut, niin eiköhän jaksa loppuunkin. Tota. Noin. Joo. Viimeinen matka. Tää on kans mun yksi henkilökohtaisia suosikkeja. Viimeinen matka. Tää on vuodet 1937. Kokin tulien lähettyvillä pystyyn kuivuneen männyn juurella makasi Ansu Röttö auttamattomasti sairaana. Hän oli antanut ylen. Ja sitten hän valitteli, maurusi oudolla äänellä, kuten kiimainen kissa. Tulien ääressä istui puolikymmentä uittomiestä kahvia hörppien. He tunsivat itsessään sen omituisen ahdistavan harmin tunteen, minkä sairaiden läheisyys herättää terveissä ihmisissä. Ehkä heissä eli hämäränä ikivanha tunne, että sairaus ei ole ainoastaan jotakin pahaa, mutta myöskin rikollista. Ainakin täällä erämaassa penikulmien päässä kylistä ja valkokauhtanaisesta lääketieteestä, joka ottaa haltuunsa ihmiskunnan virheelliset. Noinkohan se jätkä saa kuolla, sanoi joku heistä alta kulmain katsellen. Mitäpä sillä sitten on väliä, kun se alkaa joutua tuohon tilaan, heitteelle vain syvänteeseen. Työnjohtaja käveli rantaa ylös nahkatakissaan. Hän pysähtyi sairaan kohdalle. Pyyhki otsaansa ja kumartui. Miten on laitasi, mies? Mitä? Oletko noin sairas? Sairas ei antanut ymmärrettävää vastausta. Hän sopersi jotakin, örisi, vääntelehti, voihki. Ehkä hän ei ollut täysin tajuissaan. Työnjohtaja oikaisi selkänsä huolestuneen ja harmistuneen kasvoin. Kaikkea sitä pitääkin sattua täällä selkosilla. Vastuksia ja kustannuksia tietää tuollainen. Sisällinen vaiva, sanoi hän, kai umpi suoli. Hoitoon se olisi saatava. Kuka hänet tuntee? Sinäkö, Julli? Yhdessähän tänne noustiin, vastasi puhuteltu sytytellen savukettaan. No, sinä kuljetat hänet kylään, sairaalaan. Miten minä sen yksin, kannettavan? Kaksi muuta miestä mukaan, sanoi työnjohtaja vihaisella äänellä. Tunnit siitä tulevat, hän lisäsi hetken kuluttua, kun vaitiolo näytti jatkuvan.
Te tunnette seudun. Hän kääntyi parin pystyyn nousseen miehen puoleen. Ensin veneellä, sitten kantamalla vaaran taloon. Sieltä saatte ottaa hevoskyydinkin. Hän nykäisi esiin paksun lompakon ja luki muutamia seteleitä Jullin kouraan. Kuluihin, tilivelvollisuudella tietysti, kuitit. Ei tarvitse sanoa, että mies kuoli käsimme köyhyydestä tai huolettomuudesta. Hän istui kahvin juontiin. Hetken kuluttua Ansu Röttö lojui veneen pohjalla. Hänet oli tavannut jälleen tuskaiden taudin puuska. Hän örisi, kiemurteli ja rynnisteli. Merkillisen väkevästi ollen joka hetki hyökkäämäisillään yli laidan tai kaatamaisillaan veneen. Pekka Julli piteli hänestä kiinni ja hoivaili häntä. Toiset soutivat väkevin vedoin. Sitten sairas väsyi ja vaipui uupuneena veneen pohjalle. On tämäkin saattue, sanoi Julli. Yli 150 kilometriä ja vesimatkaa vain kolmannes. Erämaan joen vedet kimaltelivat. Tukit uivat pihkaisin pinnoin. Etäällä sinersivät tunturit, joihin vielä sulamattomat lumenrippeet heittivät koristeellisia läikkiä. Aurinko paahtoi. Mutta Ansu Röttö, kuolemansairas jätkä, pyristeli veneen pohjalla kuten joku törkyinen jättiläiskala. Hän avoi kitaansa, hän antoi ylen, ponnistellen, kiemurrellen väkevää ruumistaan. Soutajat huokasivat ja panivat tupakaksi. Ei se henki hevillä lähde. Ei, ei hevillä. He vaikenivat. Vesi mulahteli veneen kupeilla, liplahteli laitoihin pienin lainein, mutta miehet vaikenivat. Tuossa kiemurteli kuten mato heidän toverinsa, mies, jätkä, ja teki epäilemättä kuolemaa. Kuolema on vanha ja jokapäiväinen asia, ja kuitenkin aina uusi ja outo. Tulee mieleesi, että se odottaa sinuakin jonkin mutkan takana, järkähtämättä. Tulee mieleen, että mitä täällä oikeastaan soudat ja souvaat. Vähäpuheisina puunuittajat tuijottelivat silmiensä alla tapahtuvaa vitkallista ja tuskallista näytelmää. Siinä huokuu ja kiemurtelee ihminen, kipenen lihaa, kipua, tajua. Eikä hän ehkä ole kohta mitään, ei parempi kuin tyveys, latvus, joka heitetään metsään. Sairas rauhoittuu jälleen hetkeksi ja Pekka Julli sytytti savukkeen. Tässä tulee mieleen sanat, että tapa, tapa, elä rääkkää. Sairas ponnisteli jälleen nelinkontin ja Julli ryhtyi painamaan häntä veneen pohjalle. Mutta tällä kertaa sairas näytti olevan rauhallinen, tuskatonkin. Hän katseli ympärilleen oudon kirkkain silmin, samean kirkkain. Antakaa minun viimeisen kerran katsella maailman toilauksia. Siinä hän könötti hetken nelinkontin kuten eläin, käännellen päätänsä, takkuista, sänkistä kostealta naamaansa, josta silmät katselivat oudosti. Lieneekö hän nähnyt mitään? Mutta ei ollut paljon nähtävääkään. Erämaa, tunturit, joen välkkävä pinta ja uivan tukin kyömyselkä. Sitten Ansu Röttö vaipui jälleen veneen pohjalle, eikä enää valitellut, ei ponnistellut eikä vääntelehtinyt. Hän hengitti hitaasti, vaivalloisesti korahdellen. Hetken kuluttua Pekka Julli käänsi hänet selälleen ja julisti. Valmis on. Olemme muuttuneet ruumissaatoksi. Soutajat antoivat airojensa levätä puolipystyssä, kuten tiedottomana kunnianosoituksena. Pekka Julli istahti perään ja ajatteli, että ellei lähtö olisi ollut niin vaivalloinen, teurastuksen omainen, niin tämä kuolema olisi voinut olla kaunis. Nuo siniset tunturit, aleneva aurinko, vene erämaan joella. Sitten hän katsahti tovereihinsa, jotka yhä tuijottivat kuten lumottuina keskellä venettä olevaa olentoa, joka ei enää äännähdellyt eikä liikahdellut.
Julli aavisti heidän katseissaan pelkoa ja kammoa. He olivat erämaan miehiä. Kuollut ruumis oli heille hirmuinen olento, täynnä vihamielisiä voimia. Niin, Anselmi on nyt kiltti poika, sanoi Pekka Julli. Miehet alkoivat soutaa, äänettöminä, hartaina, hellittämättä. Vene liukui nopeasti. Vesi ropisi kokassa ja mulahteli airoissa, ja tovin kuluttua töytättiin täydellä vauhdilla rantaan. Ylempänä penkalla kyhjötti harmaa ihmisasumus. Se seisoi siellä yksin keskellä valtavaa erämaata ja pani kulkijan huoaten ihmettelemään ihmisen rohkeutta ja urhoollisuutta. Soutumiehet nykäisivät venettä maihin ja lähtivät puolijuoksua asumusta kohden. Seis, karjaisi Julli. On otettava selvä, jos tässä olisikin vielä helminen henkeä. Ja kuulettehan. Korpin synkeä ääni kantautui kuuluvana alas ilmasta, missä se kierteli kuten musta leijuva risti. Miehet palasivat vastahakoisesti ja ruumis vedettiin kokkaan, ja likaisten viikkokausia yllä olleiden verhojen taskut tutkittiin. Siellä oli vain lompakko, jossa oli toista 100 markkaa rahaa. Sitten he peittivät ruumiin veneissä olleilla säkin repaleilla ja nousivat taloon. Pieni pala peltoa, kuten jonkun jättiläisen kynnen raapaisu. Jullille pysyi aina arvoituksena, millä täällä oikein elettiin. Metsässä oli kai poroelo, riistaa, vedessä kaloja. Isäntä oli kotosalla, vanha ukko, joka mielellään kertoili ajoista, jolloin hän tuli tänne ypö yksin. Silloin oli vaivannut ikäväkin, niin että hän oli vienyt takkinsa seipään nenään tuohon vesakon reunaan. Kun sitten vilkaisit siihen, tuntui helpommalta. Se oli kuten olento, ihminen, saapuva vieras. Mutta eipä ole ikävä enää, julisti ukko. Hänellä oli perhekin, vaikka vaimo oli jo kuollut. Mutta oli lapsia, jotka auttoivat häntä talonpidossa erämaassa. Miehet söivät ja lepäsivät ja hankkiutuivat taipaleelle. He kyhäsivät paarit ja saivat mökistä poronvaljas hihnoja kantovälineiksi. Sitten jatkui Ansu Rötön viimeinen matka. Ennen hän oli itse kantanut kuormia ja nähnyt kaiken kaltaista vaivaa. Vasta kuolema oli tehnyt hänestä herran, joka kannatti itseään. Kaksi heistä kulki aina valjaissa ja kolmas käveli jouten, leväten. Siten matkattiin tuota vaivalloista polkua, joka oli oikeastaan vain polun haamu. Aurinko viisteli tuntureita veripunaisena ja säteettömänä, käväisi piilossa, värjäili vaarojen kupeita ja kuruista nousevaa utua outoihin kajoihin, kohosi jälleen ja pohotti täydellä voimallaan valkoisiin jäkälikköihin. Ruumiista kävi inhalöyhkä Pekka Jullin sieraimiin, ja poronvaljaitten hihna hankasi hänen niskaansa. He olivat väsyneitä ja ärtyisiä, kun he viimein saapuivat taloon, jossa oli jo hevonenkin, josta johti jonkinlainen kärrytie kirkonkylään. He istuivat syömään ja lepäävään ja tekivät isännän kanssa urakan ruumiin kyyditsemisestä kirkolle hevosella. Se matka maksaisi 300 markkaa. Kallein kyyti, mitä Ansu Röttö oli koskaan ottanut, sanoi Julli. Mutta hänen sopisikin nyt ensi kerran laulaa, että kyllä valtio kyydin maksaa. Täällä Pekka Julli huomasi, että hänen vähäpuheiset ja pelkomielelläkin kulkeneet toverinsa olivat käyneet kasvoiltaan punakoiksi ja kieliltään liukkaammiksi. Sanotaan, että lasta ristille ja ruumista hautaan, jutteli toinen heistä. Mutta hautajaisia sanotaan surusaatoksi, ja häät ovat ilohuoneita. Täällä eleli eräitä vuosia sitten muutamassa torpassa mies naisen kanssa susiparina ja sai lapsia joka ohrille. Pappi puuttui viimein asiaan, aikoen vihkiä ja ristiä. Minä istuin kyytipoikana pukilla, kun pappia rupesi janottamaan, ja hän kysyi, että eikö hän tien ohesta olevasta torpasta saisi juotavaa. Mentiin kysymään.
Minä joudutin itseni etukäteen sisälle ja sanoin, että antakaa tuolle miehelle litra partamiesten sahtia. Minä maksoin sen ja papilta perittiin vain markka. Hän siemaisi litran ainetta naamaansa ja sitten jatkettiin matkaa. Mutta hetken kuluttua pappi siveli otsaansa ja kyseli, että mitähän se juoma oikein oli. Sitten saavuttiin perille ja siellä oli sulhanen myöskin valmistautunut juhlaan, nauttimalla partamiesten sahtia. Olipa hän myöskin solminut kravatin kaulaansa, mutta paitaa hänellä ei ollut, joten hän pullisteli pilkukas nauha karvaisen rinnan päällä. Vihittiin ja ryhdyttiin lapsien kastamiseen. Pappi kyseli, että mistä saadaan kummit. Siinä makasi muuan häävieras väsyneenä lattialla, ja minä sanoin, että tuollapa on niin joutilaan näköinen mies. Humalainen kohotti päätään ja sanoi, että joo joo. Pekka Julli keskeytti kertomuksen huomautuksella, että saavatko tuota hääjuomaa nyt hautajaisvieraatkin. Onko sitä vielä, kysyi hän. Kysyn vain, että miten paljon. Hän toi sitä talosta peltisellä litran mitalla. Se vaahtosi astiassa mustana imelälle löyhähtävänä. Se oli erämaitten jaloa juomaa. Partamiesten sahtia. Ja Pekka Julli naksutteli lämmenneitä sormiaan. Kun matkue sitten lähti talosta liikkeelle, ajatteli Pekka Julli. Hänen päässään humisi ja sihahteli, kuten sahdin raskas vaahto. Että tämä oli omituisin hautasaattue, mitä hän oli koskaan nähnyt. Ruumis oli köytetty istualleen keisikärryjen istuinta vasten. Siinä hän kökötti parta pörröttää ja likainen lätsä toisella korvallisella. Isäntä, joka ei myöskään mielellään seurustellut kuolleiden kanssa, oli vahvistanut luontoaan juomalla. Sitten hän oli noussut kiesien keulalle pelkäämättömänä miehenä. Hän hihkaisi hevosella kiesien keikkuessa kuoppaisella tienpaikalla ja ollessa joka hetki vaarassa kaatua. Isännän jalkojen juuressa oli puinen hinkki, jossa oli sahtia matkaevääksi. Outo olisi luullut, että siinä kulki sahdista väsähtänyt jätkä, joka ylpeyksissään ajoi kyydillä, köyhien kavereitten kävellessä perässä. He kolme taapersivat siellä puhua pölisten ja laulahtaen lauluja. Mustassa sahdissa asui voimallinen henki, joka oli tehnyt erämaan asukkaatkin rohkeiksi ja pelkäämättömiksi. Mutta välistä Pekka Jullin humiseviin ja sihiseviin aivoihin tulvahti muistikuvia hautasaatoista ja hautajaisista, jota hän oli nähnyt kauan sitten ihmisten ilmoilla. Oli torvimusiikkia, rummunlyöntiä, komeita ajoneuvorivejä, kansaa mustissa ja juhlavissa asuissa, seppeleitä, kukkia, puheita ja virren mönkyntää. Sanomalehdissä suuret otsikot. Viimeinen matka. Mutta kuitenkin tämä Ansu Rötön, jätkän, viimeinen matka johtuisi ennen muita hänen mieleensä, jos hänen joskus olisi ajateltava kuolemaa, kuolleita ja hautajaisia. Siinä ajoi Ansu Rötön. Vieterikärryjen istuinlautaan nuoritettuna heilahdelle ja keikkuen huonolla tiellä. Se oli viimeinen matka, vaikka sanomalehdet eivät tule siitä mainitsemaan mitään. Mutta hän ei ollutkaan mikään tärkeä henkilö. Pekka Julli tunsi hänet. Ansu Röttö oli ilmestynyt epämieluisana vieraana köyhään mökkiin, jossa suita oli jo yllin kyllin, mutta leipää vähän. Hän oli elänyt kuten kaikkien kiusalla. Kestänyt nälän ja puutteet, jäänyt pieneksi ja kitukasvuiseksi, kuten vaivaiskoivu, mutta myöskin yhtä sitkeäksi ja itsepintaiseksi. Hän oli tottunut jo aikaisin jätkän töihin ja jätkän elämään. Hän meni siellä täydestä, vaikka hänen näkönsä ja ryhtinsä ei ollut uljaimpia. Hän joutui arvostelun alaiseksi vain silloin, kun yhteiskunta tarttui häntä olkapäähän ja hänen oli astuttava sotapalvelukseen. Herrat katsoivat häntä pitkään, tuollaista rupuväkeä, lumpputavaraa. Ikään kuin nuo Ansu Rötöt eivät hyvin kelpaisi tykin ruuaksi, myrkyn nielijäksi tulevaisuuden kunniankentille. Hän oli suorittanut sotapalveluksensa turhaan, kuten näytti, sillä tuossa hän nyt karkasi piilemään tulevaisuuden vaaroja.
He tulivat kylään, jossa tie kiemurteli sorapintaisena. Tomu nousi auton pyöristä ja talot kohoilivat korkeina ja maalailtuina. Mutta he pysähtyivät jo kylän laitaan hautausmaalle. Siellä heitä vastaan tuli haudan kaivaja, valkopartaisena ja valkokauhtanaisena. Silmät punaisina, kuten verellä täytetyt pikarit. Surusaatto supisi keskenään, että katsokaa kaverit, kättä pitempää, tuo on piru itse. Tämän haudankaivajan haltuun, ruumishuoneeseen, he heittivät ansurötön. Sitten he marssivat nimismiehen asunnolle ilmoittamaan, että erämaasta oli tuotu eräs itsestään kuollut ansurötö. Entäpä jos mies kuolikin pahoinpitelyn johdosta, tuimistui nimismies. No, kyllä kai me silloin olisimme sitä tänne raahanneet, peninkulmaen takaa. Jänkään se olisi polettu. Niinpä olkoon. Jäikö vainajalta jäämistöä? Oli 200 lompakossa, mutta sillä olisi köyhä äiti, yritti Julli. Ei tule kysymykseenkään. Ensin hautauskustannukset. Julli heitti nuhrautuneen lompakon pöydälle. Ja sitten kirjoitettiin asianmukaiset paperit siitä, että vainajan omaisuus oli nyt valtion hallussa. Haisettekin tuota, ärjäisi nimismies. Tervetuloa takaisin, kun olette saaneet enemmän naamaanne. Ulkona toisten ruumissaattolaisten painuessa sisään apteekin keltaisesta ovesta. Sahti oli jo loppunut ja sen vaikutus ruumiissa oli vain laimeaksi tekevää laatua. Ulkona Pekka Julli pysähtyi sytyttelemään savuketta. Tuntui, kuten jotakin olisi puuttunut. Oliko Ansu Röttö saanut hiljaisen hautauksen? Malmikellon ääni olisi tehnyt asian paljon juhlavammaksi. Mutta epäilemättä sen ääni vielä moikuisi. Sanomakellot, sielukellot. Ja sitä paitsi, mitä suurta taikuutta olivatkaan nuo korkeat tapulit ja vaskiset kellot. Mies seisoi siellä vakain naamoin ja kiskoi niin pirusti hihnasta, että kello moikuisi ja pelättäisi piruja pesistään. Kuinka huomenna hymyiltiikin tälle raalle ja tietämättömälle ajalle. Ja ylpeänä kirkkaasta ajatuksestaan Pekka Julli sytytti sammuneen savukkeensa uudelleen ja alkoi katsella kylää. Se oli viimeinen matka. Vielä ehtii, mitä sitten? Taiteen voima. Tänään on puhuttu taiteesta, siitä miten tämä Pentti Haanpää näissä tarinoissa oli tosiaan myös suuri taiteilija. Siitä huolimatta, että nämä tarinat sijoittuu usein ei sen perinteisesti taiteen liitetyn korkean kulttuurin tai eliitin ihmisten pariin. Tämä story on vuodet 1936. Taiteen voima. Ukot olivat lukeneet sanomalehdestä, että valtio avustaa teattereita ja maalareita ja kirjantekijöitä ja pelimanneja. Heidän luontonsa nousi. He tuomitsivat kaiken niin sanotun taiteen täysin hyödyttömänä ja epäsiveellisenä. Herrat, jotka kylvävät rahoja, että hyödyttömät ja laiskat eläjät voisivat jatkaa puliveivaamistaan ja joutavoimistaan, samaan aikaan kun monet oikeat ja hyödylliset ihmiset ovat hätää kärsimässä. Sellaiset herrat pitäisi roihauttaa siipispankasta tuon rahakylvötyönsä äärestä jäähdyttelemään päätänsä. Piippuni sammui. Eikö niin sanottu taide tosiaankaan tullut koskaan kansanlanta lasta vastaan ja antanut hänelle hiljaista nautintoa ja ylhäistä iloa? Mietiskelin ja muistelin. Oliko taide tullut minua vastaan ja milloin ja missä muodossa? Jopa muistui mieleeni. Kavahdin kupeeltani, sytytin piippuni jälleen ja puhuin.
Oliko kaikki taide täysin hyödytöntä? Voiko se antaa yksinkertaiselle ihmiselle lämpöä ja lohdutusta ja auttaa häntä pahana päivänä? Taide tuli minua vastaan jo kauan sitten, silloin kun olin poikanen, pahainen renkipoikanen pahaisessa talossa, jonka isäntäväkenä oli vanha ukko Jaakka. Jo siihen aikaan osoitin minä luontaisia taipumuksia laiskuuteen. Pöjöys tapasi minut tämän tästä. Sitä paitsi sen aikuiset talvet ovat jääneet mieleeni hirmuisina ja petomaisina. Nuojaessani hevosajossa pakkasilla ja pyryillä tuli monta kertaa säillä kuritetuksi, tuolla samalla tehokkaalla kurilla, jolla venäläiset lannistivat Napoleonin ja hänen armeijansa. Poikasen vaatepuolikin lienee ollut sitä ja tätä. Sään tuimuus kauhisti minua monta kertaa, enkä suinkaan heti hetken tullen ollut valmis valjastamaan ruunaa ja lähtemään ajoon, ulos pakkaseen, missä jalas naukui ilkeästi hietamaisessa lumessa. En lähtenyt aina ensikäskylläkään. Kun kaikki muut viivyttävät keinot olivat käytetyt, niin oli vielä jäljellä taide, joka ojensi minulle auttavan ja lämmittävän kätensä. Talossa oli suuri kokoelma eläinten värikuvia. Miten ne olivat sinne joutuneet, se on minulle tuntematon historia. Alussa nuo oudot vieraiden maiden eläimet herättivät vilpittömän, ahnaan mielenkiintoni. Tutkiskelin niitä paljon, eikä siihen pantu esteitä. Varsinkin Akka, tuo vanha emäntäihminen, oli niihin yhtä lapsellisen innostunut ja selitteli niitä mielihyvällä minulle ja muille tietämättömille. Tämän ankaran talven pyry ja pakkas aamuina, kun minun jo oikeastaan ammoin olisi pitänyt kuhveltaa talvitaivaan alla tirisevän reen perässä, minä yhä viivyin näiden kuvien ääressä. Ne olivat minulle jo vanhoja, liian tuttuja. Mutta Akka tarttui aamu aamulta koukkuun. Hän antoi minun katsella lenoa. Vieläpä selitteli tietämättömälle pojalle. Yhä näen mieleni silmällä hänen mustan nokisen etusorminsa. Kuulen hänen sorakielisen äänensä. Tuo jääkarhu, tuo on tiikeri. Tuolla se tappaa rututtaa. Ja minä näen nuo oudot maisemat, oudot ja voimalliset pedot heikompansa kimpussa. Mutta ne pelastivat minut aamu aamulta, joksikin neljännes tunniksi Pohjolan ilmanalan ankaran pedon kynsistä. Akka ei koskaan voinut vastustaa näyttämisen ja selittämisen salamyhkäisiä iloja. Ja ukko taasen oli sairasteleva, mennyt mies. Vasta vuosien kuluttua minä käsitin, että tässä oli tullut vastaani niin sanottu taide. Ja silloin minä kiitin miestä, joka oli tehnyt nuo kuvat. Hän oli samalla auttanut minua viipymään pitempään pirtin lämpimissä pakkasen naksaessa nurkissa. Hän oli antanut lämpöä ja turvaa pahaiselle pojan käärylle, jonka ketineet olivat huonot, jonka laiskan suonikin oli ehkä vahvanlainen. Ihmettelin, oliko hän voinut aavistellakaan tästä hyvästä työstään, istuessaan piirrostensa ja maalaustensa ääressä, joista kerran löytyisi jäljennökset pahaisessa erämaan talossa. Ehkä hän asui kaukaisessa ja lämpimässä maassa. Ehkä hänen hyppysensä olivat jo pehmenneet kauan sitten maan povessa. Mutta hänen kättensä ja aivojensa työ eli ja oli yhä avuksi pahaiselle pojalle, jolle elämä jo varhain opetti keplottelutaitoa. Hiljaisena ja ihmetellen minä silloin seisoin niin sanotun taiteen ihmeen edessä. Ukot hymyilivät ymmärtäväiseksi. Vain joku yritti olla jyrkän johdonmukainen ja huomautti, kuinka hyvin jutussani ilmenivät niin sanotun taiteen tuottamat kansantaloudelliset tappiot myöskin vastaanottajien puolella. Mutta minä sanoin, että elämä ei saa olla yhtä työn jonotusta. Ihminen on myöskin huvituksia halaavainen, lepoa, hetkauksen paikkoja rakastava. Viivyin siinä talossa koko ankaran talven, kunnes aurinko alkoi tehdä korkeampia kaaria ja armahti minua paljon. Mutta taiteen pieni aurinko, värikkäät ja oudot eläinten kuvat, pelasti minut yhä aamupakkasista. Niihin aikoihin ukko, talon isäntä,
huononi peräti sairaudessaan. Akka katsoi jo kerran, että sairas teki kuolemaa sängyssä, kaikkien patjojen ja tyynyjen ja peitteiden päällä. Hän alkoi kiskoa vuodenvaatteita kuolevan alta. Et piru vie kuole niin täyteläiseen sänkyyn. Sillä tapa oli sellainen, että kaikki kuolleen pahnat oli poltettava. Ukko nousi istumaan tuskastuneena nyökkyä ja päätäristen. Jo nyt on saatana, kun ei saa rauhassa kuollakaan. Hän työlästyi asiasta niin peräti, että alkoi parantua ja kykeni pian itse juhtansa ohjaksiin. Minä, pahainen pojankääry, jolla oli ohuet ketineet, mutta vahvanlainen laiskansuoni, sain silloin lähteä. Mutta yhä minä muistan sen talon ja talven, pakkaset ja nöyrät säät, taiteen, joka tuli vastaani lämpöisin käsin ja iloisin silmin, keplottelutaidon aakkoset, joita ankara elämä minulle opetti. Siitä pitäen olen ollut taiteen rakastaja. Mutta kyllä himmeä äijä tämä Haanpää. Meillä on ihan hetki suoraa lähetystä jäljellä. Vielä voisi puhua hetken Haanpäästä ja hänen historiasta ja merkityksestä. Seuraava puhelu tehdäänkin ei kirjailijalle, vaan kirjaston hoitajalle. Piippola, jossa Pentti Haanpää museo sijaitsee. Se museo sijaitsee Piippolan kirjastossa ja sen kirjaston entinen johtaja Seija Hankonen on toivottavasti langan päässä, kun mä sen täältä löydän. Pitäis mun taas ottaa tosta, pitää vissiin tosta tuonne on toi päälle. Siellähän se on. Soita taas. Joo. Se ei ole kuulemma tänään päässyt kampaajalle, mutta voi tietysti olla, että siellä on vielä kampaukset kesken. Ei se mitään. Soitetaan vähän päästä uudestaan. Pitää vissiin panna tähän äänet päälle, ettei mene ohi, jos se ei soittaa, niin sanotusti back. Joo. Ei mitään, luetaan tässä välissä vähän storia. Tää on kova juttu. Tää oli käsittääkseni Jouko Turkan suosikkeja. Haanpään jutuista. Tämä on aika varhainen story vuodelta 1926. Tämä nimi on Voimaa. Harmaassa laajamantuisessa talossa oli eläkeukko, 70-vuotias köpeli, joka oli antanut talonsa nuoremmille ja jolla ei ollut muuta virkaa kuin olla ja odottaa hautaa. Talon haltijaväki näki hänessä vain ikään kuin jonkin nihkeän sienikuvatuksen, lehmäntatin, loiselukan, joka joistakin käsittämättömistä syistä oli juuritettu heidän taloutensa pintaan estämään sitä hyötymästä. Se, että talo ja muut oli lakipykälien mukaan joutunut juuri sillä ehdolla heidän hoteisiinsa, oli jo ehtinyt unehtua.
Siis he katselivat yysyrjäisenä ukkoa. Toivotellen hiljaisesti sisuksissaan, että hyödytön henki hänessä lakkaisi kuluttamasta elinaineita, jotta ne saisivat kasaantua sen hetken varalle, kun heidän jäsenensä ja henkensä olisivat yhtä hyödyttömät. Tämmöinen oli heidän mielinouteittensa sisus, joskin se tässä selkeydessä oli heiltä itseltäänkin piilossa, ja he kokivat tarkasti olla sitä hituistakaan ilmiantamatta muille ihmisasukkaille, sillä he olivat uskovaisia, heränneitä ja hurskaita ihmisiä, ja karttoivat kaikkea synnillistä. Mutta minkä se mahtoivat itse ihmisluonnolle, sen teko- ja aineslaadulle, jota uskokin sivui ja vernissasi vain pinnalta? Mutta ukko ei liioin huomannut näitä elättäjiensä mielitekoja. Päinvastoin, eleli siten, että se oli omiaan saattamaan näiden sydämet myrtyneiksi. Ukko, ehkä liekin ennen huolehtinut, hiostunut ruumiin töissä ja rasittanut mieltään, isännyyden taakalla oli nyt ne uneuttanut. Laupias luonto oli hätistänyt hänen tajustaan senlaatuiset huolet, estänyt ukkoa hautomasta synkkämielisiä aatoksia ja nostanut sinne uusia ja viehättäviä. Ukon aju ahersi mielellään ja hapeneesti vain yhteen suuntaan. Voimaa, voimaa, jänteiden ja lihassäikeiden kykyä. Pitkien vuosikymmenien kierähdellessä hän ei ollut huomannut mitään niin ihailtavaa kuin voiman mies. Mies, jolla oli ruumiissaan jänteitä enemmän kuin toisella, ja toisen esiin työssä tai riitapaikoissa, repäisevissä liikkeissä. Siinäpä asia, jota ukko ihaili muissa, ja olletikin itsessäänkin. Sillä kun ihmiseläjällä on mittapuikko, jossa hän näkee sen, mitä katsoo hyväksi ja ihailtavaksi, niin hän tietenkin pyrkii kohottamaan päälakeaan tuon mittapuikon huippua kohti. Siten ukkokin, kun vuosien luku oli sekoittanut hänen aivoihinsa höperyyttä, uskoi itsensä väkeväksi. Luki itsensä niiden joukkoon, jotka työnhommassa loivat tai hakata jutkistivat mahdottomia, tahi reuhauttivat toisia miehiä, kuten keuhkonippuja. Tämä ei luonnollisesti ollut totta. Pikkuisen vanhan ukon köykkänän jäsenissä ei ollut väkevyyttä liikoja. Mutta mitäs siitä? Ne olivat terveet, lujat, ja luonto oli ukolla karski ja usko hyvä. Hän uskoi itsensä väkeväksi, näki maailman mukavana ja oli onnellinen. Luonto on toisille Ylen leppeä. Se täyttää heidän tajunsa mieluisilla mietteillä ja näyttää heille totiset ja varmat ihanteet. Mutta talonväellä oli runsaasti syytä olla myrtynyt, sillä ukkohan oli terve ja väkevä ja näytti syövän ja kuluttavan loputtomiin. Se saattoi heidät kiusaukseen tuoda harminsa synnillisesti ilmi. Joka ainoa aamu nousi ukko pääiloisen keveänä ja ajatteli pian miten voimaa, omaansa ja muiden. Paahtoi kahvinpapuja, keitti liemen ja asteli sitten kappaleen tietä Sepän pajalle, jonka kattoaukosta säkenet sinkoilivat. Seppä oli nuori, raavas mies, lujatekoinen kuin sonni, mustin väkevin kourin. Hänen kanssaan ukko jutteli voimasta ja voiman töistä, kun Seppä lietsoi rautaa puhkuvalla palkeella. Rauta hehkui ja ankara vasara taivutteli sitä soveliaisiin muotoihin. Siinä tuli kerrotuksi omat työt, ennen jo monesti kerrotut, milloin hän oli pistänyt 150 syltä ojaa päivän ajalla tai läjäyttänyt 5 syltä halkoja yhteen lastuukseen. Tahi oli asiain mennessä kamppaukseen juonikkaitten miesten kanssa pitänyt vedota ruumiilliseen voimaan ja esittää ravakoita lyöntejä, kaateita ja tönäyksiä. Kaikki asioita, jotka epäilemättä olivat tapahtuneet, mutta jotka olivat ukon voiman kuvittelujen kuumassa ahjossa pehmenneet ja muuttaneet muotoaan, kuten rauta tuon sepän pihdeissä. Mutta lopuksi tapahtui voimankoitto sepän ja eläkeukon välillä, että nähtäisiin, onko jänne väljähtänyt vanhoissa jäsenissä vaiko ehkä nuoremmissa. Ukko pöyhötti kuten talitiainen, ähisi ja puhisi sepän vyötäröissä paljas päälaki verestä punaisena. Seppä horjahteli ja kaatua rojahti, ihmeellistä kyllä, aina samaan loukkoon, romahtavaan sysiläjään.
Ukko tarrautui hänen kaulukseensa, ryntteli polvillaan hänen rinnoillaan ja julisti, että jos emännät ruokaa tuovat, et pääse pois milloinkaan. Niin oli huomattu ukon väkevyyden pysyneen ennallaan, ellei yhä enenneen. Hän nauraa hekautti, antoi sepälle paksun mustan sikaarin tapansa jälkeen ja läksi hyvillä mielin astua lapsuttelemaan. Tämmöinen kohtaus tapahtui joka ainoa aamupäivä. Ja nyt huomaamme, kello lähestyy 3, olemme aivan muutaman minuutin kuluttua 3. Tämä tarina jatkuu hetken kuluttua, mutta patteri on loppumassa. Emme mekään ole vapaat akkujen tyhjennyksestä, kuten ei ukkokaan tuossa tarinassa. Joten vaihdetaan virtaa ja jatketaan sitten suoraa lähetystä. No niin, akku on vaihdettu. Tarina jatkuu. Oltiin siis jutussa nimeltä Voimaa, jossa tämmönen kohtaus oli tapahtunut joka ainoa aamupäivä. Mutta onnen vihreä ja rehevä Vesa saattaa yhtäkkiä olla laho, tomuksi raukeava pökkelö. Onnen kuvitteluilla voi näköjään olla kiviperustus, mutta todellisuudessa istuu se perin häälyväisen korren nokassa, luhistuu tuulenpuuskan tultua ja sisälle astuu elämän tavallinen murheellinen näytelmä, jota kaiken aikaa on tahkottu ja rakennettu itse kunkin varalle, juuri tuon onnen kuplalinnan suojassa. Harmaaseinäisen talon eläkemiehen hetki oli tullut. Väkevähartiainen Seppä muutti joistakin syistä toisille paikkakunnille. Sitä ennen he panivat toimeen ukon kanssa vielä viimeisen voimankoiton talon heinäladossa. Ukko oli siihen perin kärkäs. Ja Sepän oli tapana ärsytellä hänet siihen pienillä intoksilla ja epäilyksillä joka Jumalan päivä. Painiskella, nujertua loukkoon ja saada musta ja mieluinen sikaari. Niin tapahtui nytkin. Ukko voitti, nauraa hekautti. Vei Sepän kamariinsa, jossa ryypittiin kahvia ja poltettiin sikaareita. Mutta sitten menivät puheet sille tolalle, että päätettiin painiskella vielä kerran. Mentiin latoon. Ja nyt tapahtui, että väkeväkourainen Seppä sinkautti köykäisen eläkeukon korkean heinänrintuuksen päälle. Nyt on kahvit juotu ja sikaarit poltettu. Niin sanoi ja lähti astumaan. Se heitto ei tosin ruhjonut luita tai reväyttänyt lihaksia. Mutta jotakin, mikä oli ukolle perin kallista ja välttämätöntä, oli lusahtanut mäsäksi. Ymmärtämättömät voivat nauraa. Mutta kuitenkin oli tässä tapahtunut yksi elämän loppukohtauksia. Sisimmältään yhtä surkea ja murheellinen kuin mikä hyvänsä. Elämän murhenäytelmät ovat monet muodoiltaan. Ukosta ei ollut enää eläjäksi. Oliko hän ehkä ennenkin epäillyt voimiensa paljoutta, nähdessään ihmisten ivallisia ilmeitä ja silmän välähdyksiä? Tietämätöntä, mutta nyt oli tapahtunut hirmuinen, häpeällinen, herpaiseva lankeaminen. Miksi hän enää eläisi tässä maailmassa? Ukko alkoi riutua ja kääntyi vuoteeseen. Joku uskovainen ukko tai akkaihminen könötti usein hänen vuoteensa ääressä niinä viikkoina, jotka hän sairasti ja puheli kokeneesti iäisyysasioista. Ukko kuunteli ja myönteli mielellään. Karskikin luonto lauhkenee, kuoleman oudoilla kynnyspuilla. Epäilemättä hänen sielunsa pelastui autuuden iloihin, mutta epäilemättä taivas valmisti hänelle odottamattoman suuren onnen, antamalla sen verhoksi rotevan ruumiin ja vahvat hauislihakset. Eläkeukko saatettiin turpeen alle, ja talon haltijaväen oli syytä tuntea sisuksissaan mielihyvää ja hykertää kämmeniään. Herra, ehkä ensin koetteleekin, ohjaa kaikki parhain päin ja tekee niiden vaelluksen onnelliseksi, jotka häntä pelkäävät. Se oli Voimaa. Seija, olisiko se Seija Mestoilla? Kello on nyt 3. Ollaan 3 tuntia luettu.
Oho, tässä on Rantalan Riku, tervehdys. Aja, terve, terve. Nyt kävi hullu juttu, tiedätkö mitä? No. Mä oon siis toimittaja Rantala, en tiedä, onko tuttu hahmo. Äänestä tunsi, äänestä kyllä tunnisti nyt, että tuttu. TV:stä on kattonut kaveria kyllä. No mukavaa, jos oot kattonut. Tiedätkö, ihan järjetön asia kävi. Kato, mä oon tässä nyt, mä teen uutta ohjelmaa, mä teen semmoista kirjallisuusohjelmaa. Joo. Ja mä luen tässä, mä oon lukenut 3 tuntia putkeen Pentti Haanpään juttuja. Onko sattukolle tuttu kirjailija? Ennen muinoin elänyt. Ei se kyllä valtaosalle suomalaista olekaan tuttu, mutta oli merkittävä tekijä tuossa 20-50-luvulla. Mun piti just soittaa siis Piippolan kirjaston hoitajalle, entiselle Seija Hankoselle rouvalle, joka on siis perustanut Pentti Haanpään museon sinne kirjastoon. Ja tässä mulla lukee Seija Hankonen, ja mä painoin siitä nappulasta, niin se yhdistikin sulle. Sä oot ilmeisesti Lauri. Joo, kyllä. Ja tää on mun työnumero. Tää on erittäin huvittava, koska mä siis soitin, ja mä soitan suorassa lähetyksessä väärään numeroon. Tää on ihan sairasta. Ai jaa, okei. Okay. No ei siinä mitään. Eikö ihme? Missä sä oot? Tässä Jyväskylässä on. Okei, okay. Ootko pysynyt terveenä korona-aikana? Joo, kyllä on. Et hyvissä voimissa. No hyvä kuulla. Haittaako sua se, että tää puhelu nyt päätyi tähän ohjelmaan? Ei haittaa. Kiitos, koska tämä oli oikeastaan mukava, vähän tämmöinen haanpäämainen käänne, että yhtäkkiä tässä korkea herra Helsingistä yrittää soitella puhelimella tehdessään kirjallisuusohjelmaa ja sitten se päätyykin ihan väärälle miehelle. Kyllä. Kaikkea sitä. Kaikkea sattuu, no mut hei, jos joskus törmätään tässä kauniissa Suomen maassa, niin nykäsepä hihasta tai tuu morjestaan, niin juodaan oluet taikka kahvit. Perra, mä tarjoan. No samoin. Siitä tulee sitten pidempi sessio. Ei muuta kuin kiitos tästä puhelusta ja palataan asioihin. Joo, tehdään tällä tavalla. Hyvä. No heippa. Moro. No nyt oli outo käänne. Mä oon vissiin näppäillyt siis Seijan numeron väärin. Nyt pitää kaivaa. Voi herra jestä sen. Erittäin kova meno. Eikä täällä humalassa ole näitä ohjelmien pohjatöitä tehty. No ei suinkaan. Aivan hämmentävä keissi. Nythän tää meni ihan hämäräksi. Mun pitää nyt pyytää apua. Lähettäkää mulle Seijan numero. Katsotaas nyt. Mun mielestä mä saan... Ei juman kautta. Missä se Seijan numero on? Tää mun asiakirja on niin järjettömän kokonaan. Katsotaas tuot Seija. Tehdään haku. Soitta Seija Hankoselle. Joo. Kyllä. Tossa. Katsotaan nyt, mihin numero mä oikein niin soitin äsken. 050. Ei, tässä meni yhdet numerot väärinpäin. Noniin, se selittää. Nyt yritetään uudestaan. Tää on erittäin koominen juttu. Toivottavasti se jää vielä mestoilla. Noniin. Seija. No tässä on toimittaja Riku Rantala Helsingistä, päivää. No päivää. Onko siellä Seija Hankonen? Puhelimessa. No hienoa. Ihan heti alkuun kysyn, että sopiiko sinuttelu? Totta kai. Kiva kuulla. Äsken tapahtui, pahoittelen, että mä oon vähän myöhässä, nimittäin arvaapa mitä tapahtui. No? Mä oon tallentanut tuon sun numeron väärin ja ensin ihmettelin, kun siellä ei vastattu. Ja lopulta siellä vastasi mies Jyväskylästä nimeltään Lauri. Mutta sit mä ajattelin, että sehän oli mahtava tämmönen vähän hampäämäinen käänne tässä keskustelussa. Mutta ei se mitään. Laurille ei ollut haanpää tuttu, mutta toivottavasti on tämän jälkeen. Mä tuun lähettämään hänelle linkin tähän ohjelmaan. Mä oon siis nyt lukenut 3 tuntia miltei putkeen, välillä paria haastattelupuhelua tuossa hoitanut ja käynyt pissalla, mutta muuten on lukenut näitä juttuja ja nämä on aivan loistavia. Mitä sinä olet lukenut?
No kuule, me aloitettiin reppuselkäisestä miehestä ja laihasta hevosesta. Sitten oli Suomeen vai kämpille. Oltiin Päntänäijän vajoamisessa. Vähän rokulia ja viinaa, kenraali Impolaa. Sitten puhuttiin isänmaallisuuden ilmenemismuodoista. No joo. Pussisen Akasta. Eikö ole hyviä? Pyöräilee Saikansalokin siellä valmentautui ja niin edelleen. Kyllä, hyvä kattaus on. Eikö ole? Mutta hei, ihan nopeasti, ootko itse siellä hyvissä voimissa koronakriisin keskellä? Kyllä, kyllä. Tottunut olemaan, ei sisällä, vaan pihalla. Niin justiin. Pihalla, mutta ei kylässä. Ja olit päässyt tänään pitkästä aikaa kampaajallekin. No ja sano muuta. No se on hyvä, että pidetään paikallisia palveluita pystyssä, se on oikein. Kyllä, kyllä. Mutta hei, tosiaan, sä oot aikanaan perustanut Pentti Haanpää museon. Joo, se tuli sillä minun työn sivutuotteena. Olen kirjastonhoitaja ammatiltani ja eihän sitä 60-70-luvulla paljon piippolaisen haanpäästä puhuttu, mutta pikkuhiljaa se rupesi tulemaan kaikennäköistä tuluki näitä juttuja ja muuta. Ja sitten ennen kaikkea haanpään suku on Piippolassa. Ja siitä se sitten lähti kerääminen. Tuntuu jotenkin näkökulmasta aika hullulta, varsinkin kun näitä tarinoita tässä on nyt lukenut, että hänestä ei ole paljon puhuttu ja niin kuin on selvää, että suomalaiset eivät häntä juuri tunne, vaikka hän on aivan mestariluokkaa suomalaisten kirjailijoiden joukossa. Miten kuvailisit Haanpäätä ihmisenä, kun olet hänen elämäänsä paljon perehtynyt? Minä sanoisin, että Haanpää oli seurailija, tarkkailija. Että hänhän oli tämmöinen, viihtyi hyvin yksinään, kirjoitteli netissä, kirjoitteli jokivarressa. Ja sitten kun tuli ihmisten ilmely, niin hän niin paljon seurasi ihmisten ilmeitä ja liikkeitä ja puheita. Ja sai niin kuin niistä aiheita. Samoin hän harrasti silloin nuorempana tämä polkupyöräilyä. Tai että loppu, niin hän otti polkupyörä ja lähti kiertelemään lähikuntia. Se on ollut polkupyörä tärkeä asia kyllä siis suomalaisessa kansanhistoriassa. Ihan muistan toimittaja Ilkka Malmbergin kirjoittaneen aikanaan siitä, että suomalainen geeniperimä olisi huomattavasti heikompi, ellei olisi tullut polkupyöriä tavallisen kansan saataville, kun saattomatkat pitenivät tansseista niin kuin moneen 10 kilometriin, kun aikaisemmin se oli ollut se maksimissaan about 10, että pystyi kävelemään pariskunta saatille, niin Joo, ai se on, joo, mutta toi kyllä käy, toi seurailevuus käy kyllä hyvin ilmi noista tarinoista. Aivan uskomaton toi kieli ja sanojen käyttö, kielen käyttö, hyvin erilaisia ihmisiä myöskin tuossa tarinoissa mukana. No, mikäs, kun oot tähän paljon perehtynyt, näitä tosiaan näitä storeja on, pelkästään näitä juttuja, se 350 ja sitten vielä romaanit päälle, niin mikä koko tästä tuotannosta on se ja sun suosikki? Jaha. Mutta jos saataisiin kirjoista, niin kyllä minä melkein sen Korpisodan nostasin aika korkealle. Ja samoin sitten tämä Jutut. Jutut oli se ensimmäinen tarinakokoelma, joka ilmestyi. Niin, tai niin. Ehkä se isoin tunnettu. Ja Korpisota oli tosiaan sotamuisto. Sotamuistot. Ja tästä Korpisodasta hän sitten vielä sanoi, että se on ihan tottakin, että Väinö Linna on sanonut, kun on lukenut Korpisodan, ja siitä hän sai kimmokkeen kirjoittaa Tuntematon sotilas. Aivan totta, eli saattaa olla erittäin iso merkitys siinäkin mielessä suomalaiseen kirjallisuuteen. Ja sittenhän näissä niin kuin Rahkot ja meidän isännät ja isäntien varjot ja nämä, että näillähän nyt on sitten tällä alueella niin ihan tunnetut henkilöt ollut esimerkkinä. Että hän vähän hirveän paljon kirjoitti näistä paikallisista ihmisistä, mutta että niissähän ei koskaan. Se oli vähän semmoinen julkinen salaisuus, että kenestä se voisi olla. Niin, se on voinut olla aikamoinen asia silloin, mutta nykyään melkein itse kuvittelisin, että se olisi aikamoinen ylpeyden aihe, jos sattuisi suvussa olemaan joku henkilö. Vaikka vähän koomisessakin valossa näyttäytynyt tämmöinen ihminen. Puhutaanko näistä asioista vielä siellä Piippolassa? No aina kun Haanpään seurahan pitää 5 vuoden välein nämä niin sanotut syntymäpäiväjuhlat, jossa on yleensä hirveän paljon sukua. Ja tulee sitten tietysti muitakin ihmisiä, niin aina tämän jälkeen tulee niin kuin tämmöinen buumi, että sitten ruvetaan miettimään ja kertomaan, tai niin olihan se siitäkinhän se on juttu ja tästäkinhän se on juttu. Ja, että tämä on aina sillain niin kuin näiden juhlien jälkeen on puheenaiheena ja se näkyy sitten myös lainaustilastoissa samalla.
että hampaita ruvetaan taas lukemaan. No se on kyllä hienoa, aina kun tuota hampaita, toivottavasti tämä sarjakin innostaa nyt ihmisiä lukemaan itsekin hampaita, tai ehkä mahdollisesti teemme näitä lisää, näitä lukusessioita, kinkereitä tänne YouTubeen. Mainitsit noin 5 vuoden välein olevat juhlat. Siellä on myös auki, tämä museo on siellä kirjastossa Piippolassa auki ihan joka vuosi. Minkälaisia ihmisiä siellä käy? Kirjasto on auki aina, että kun museo on auki aina kirjaston auki on, ja sitten sinnehän on päässyt, minä olen ollut esittelemässä tai joku muu. Mutta ihmiset, jotka käy, niin on etupäässä sanottaisiko varttuneempaa väestöä. Ja monta kertaa on sitten se, että kun on lukenut hampaita, niin herätti niin kuin kiinnostus. Mutta sitten tulee tämmöisiä ihania yllätyksiä myös näiden oppilasryhmien kanssa, että esimerkiksi kirjallisuusopiskelijat ja muut, niin sieltä tulee aika mukavasti kuitenkin palautetta, että on nuoretkin lukenut jo hampaita. No joo, ja kyllä mä uskon, että tässä on semmoinen kirjailija, joka tulee pysymään, hänen tarinansa tulee pysyä elossa niin pitkään kuin suomen kielessä vielä elämä sätkii, niin kyllä tällä kielenkäytöllä hampaa tulee pysymään jollain tavalla ihmisten mielissä. No miten se museo kuulostaa kyllä siltä, että tekisi mieli tänä kesänä heti, kun täällä matkustus vaan mahdollisuudet on sellaiset, niin käydä katsomassa. Ja niin, ja sä pidät siellä pieniä esittelyitäkin. Mikä siellä museossa sun oma suosikkiesine? Jaha. No ensinnäkin minusta oli hirveän kiinnostavia, kun rupesin näitä Elsan tyttären jäämistön myöten potkahtelemaan näitä tavaroita esille, niin sota-ajan esineet, sota-ajan kirjeenvaihto, ja siellä on myös sota-ajan mitallit ja profinaldia mitallit. Ja sitten siellä on hirveän paljon sakkiin liittyvää, vähän pelasi kirjasakkia ympäri maailman. Aivan, kirjasakkia. Kirjasakkia, joo, ja ne on sitten, hän oli erittäin tarkka poika, ja hän on kaikki pelit. Hän pelasi Australiaan, Kanadaan, ympäri Eurooppaa, ja kun ajattelin siihen aikaan, ei ollut lentokoneliikennettä vielä, niin kaikki pelit on kirjattu vihkoihin. Aika mahtavaa. Nyt pystyisi katsomaan. Toi on komeeta. Millä logiikalla nyt on pelattu. Siinä joo, siinä... Nostasin nämä mielenkiintoisemmaksi nämä sota-ajan jutut. Ja sitten toinen tietysti on se Kiinan matka, Kiinan reissu. Suomen kulttuurivaltuuskunnan ensimmäinen matka Kiinaan, jossa oli eri alojen taiteilijoita mukana. Niin, Pentti Haanpää pääsi Kiinaan aikana, jolloin suomalaiset ei juurikaan olleet käyneet ulkomailla, paitsi ehkä ase kädessä joskus. Näin. Vähäsen. Näin. Todella. Siellä on yksi vitriini kanssa niitä siellä. No, tässä oli yksi tarina, mitä harvemmin tiedetään. Kerro joku toinen anekdootti hampään elämästä, jota suuri yleisö ei ehkä tiedä. No, jaha. Mä melkein nyt sanoisin, että Korpelainen, tämä kesäpaikka. Joo. Hampehän eli koko elämänsä tavallaan veden äärellä. Koti oli Lamujokivarressa ja sitten kun meni naimisiin, niin asui jokivarressa täällä kylällä. Ja oli aikaisemmin jo kalakavereita hänellä oli, niin oli kalastanut täällä Lamujärvellä. Ja sitten hän sai ostaa sodan jälkeen tämän Korpelaisen. Ja melkeinpä saa sanoa, että hän siellä hän sitten asui ne viimeiset 5 vuotta ja kirjoitteli, että talvellakin hän kävi siellä. Postiautossa meni ja suksilla hiihti loppumatkan 10 kilometriä mökille. Eli viihtyi siellä korven keskellä omissa oloissaan hyvin. Kyllä, nimenomaan, että hän oli tämmöinen yksin eläjä, yksin viihtyvä ihminen. Todella mielenkiintoista. Näin. Mielenkiintoista, ja kyllä tämä innostaa perehtymään tarkemmin tähän hampään elämään ja maailmaan. Mä toivon sen, että mä pääsen tulemaan käymään siellä joskus. Se kiinnostaisi kyllä todella. Ja tervetuloa, ottaisin kyllä ihan mielelläni vastaan. Hienoa, pysytään yhteyksissä ja nyt mulla on numerokin oikein täällä tallessa. Vielä viimeiseksi kysyisin, onko sulla omaa suosikkinovellia, suosikkijuttua, minkä haluaisit kuulla? No kyllä, mä sen Pussisen Akaan sieltä nostaisin. Se on komea valinta, se on upea tarina ja se ollaan onneksi tässä jo ehditty lukeakin. Joten vielä kerran hyvä sanoa ääneen, että muistakaa Pussisen Akka. Se on upea tarina. Hieno
julistus suomalaisen kansan ihmisen ja naisen työn raskaudesta. Kyllä, nimenomaan sitä. Kyllä. Perheen huolesta, huolehtimisesta. Kyllä. Hei, kaikkea hyvää ja terveyttä Seija sulle sinne Piippolaan ja pidetään yhteyksiä. Hyvä. Kiitos, samoin. Moi moi. Moi moi. Siellä Seija. Meidän 3-tuntinen sessio on venähtänyt jo 3 tunniksi ja vartiksi. En tiedä, on niin boomeri, että en ole varma, että hyväksyykö YouTube yli 3 tunnin videot. Kai se hyväksyy, koska perheeni Jonnet ainakin katselevat 10 tunnin nakkivenen videota, joten kenties tämä on myös mahdollisesti pääsemässä sinne tämä meidän 3-tuntinen pläjäys. Me ollaan nyt luettu tosiaan aikamoinen satsi juttuja. Niitä jää vielä paljon lukematta. Tässä siis tämä lähdeteos, Pentti Haanpään parhaat, hieno kulttuuriteko Intokustannukselta lukijaäänestyksiin ja asiantuntijavalintojen ryydittämä kokoelma juttuja. Näitä on siis paljon enemmänkin. Menkää kirjastoon, kaivakaa kuvetta, hankkikaa tämä kirja tai muitakin ja tilatkaa tämä kanava. Kommentoikaa tuohon alle, haluaisitte sitten kuulla lisää näitä Haanpään juttuja tai kenties jotain muuta tarinaa, suomalaista tarinaa näinä vaikeina aikoina, josta voisi olla lohtua uuden ajan äänikirjana, YouTube-kirjallisuusohjelmana tai minä tahansa omituisena kokeiluna. Tähän ihan loppuun Pentti Haanpään kunniaksi haluan lukea Pentti Haanpäästä kirjoitetun runon. Tän on kirjoittanut merkittävä runoilija, Stadin arskanakin tunnettu Arvo Turtiainen. Ja tämä kuuluu näin. Tän runon nimi on Pentti Haanpää. Harmaita pilviä, virtojen juoksua. Soilta pursun ja kanervan tuoksua. Auringon päiviä, syksyn kuita. Vanhoja ukkoja, tervaspuita. Naisen naurua helmassa illan, juopunut jätkä korvassa sillan. Korttisakki, pokka ja ventti. Siinä on meillä Haanpään Pentti. Hänessä miestä jokainen tuuma, ihmislämpöä, nauru kuuma. Eikä tää ollut tässä. Vähän taas. Kiitos, kun olitte mukana.